Oikein hyvää iltapäivää ja lämpimästi tervetuloa Päijät-Hämeen hyvinvointialueen 4. HYTE-webinaariin. Kyseessä on siis vuoden 4. ja tällä erää viimeinen HYTE-webinaari, joka käsittelee Päijät-Hämeen alueen ihmisten hyvinvointia ja terveyttä. Tänään meillä on teemana osallisuus. Mitä osallisuus tarkoittaa HYTE-työssä ja miten sen kautta voidaan lisätä Päijät-Hämeen alueen asukkaiden hyvinvointia ja terveyttä. Tämän päivän keskustelun raamina toimii vasta valmistunut Päijät-Hämeen hyvinvointialueen osallisuusohjelman luonnos, johon päästään tutustumaan ja päästään tutkailemaan sitä ennen kaikkea ihan tuota pikaa. Mutta ennen kaikkea tämän päivän tarkoitus on käydä aktiivista vuoropuhelua teidän kanssanne. Pidetään keskustelu aktiivisena koko tämän 2,5 tunnin ajan. Voitte lähettää kysymyksiä ja kommentteja meidän asiantuntijapuhujille viestiseinän kautta osoitteessa screen.io/PaijatHYTE. Ja itse asiassa nyt tähän ihan kärkeen mä haluaisinkin teiltä kaikilta tärkeän panoksen tähän lähetykseen. Miltä osallisuus tuntuu? Voitko kertoa sen mulle yhdellä sanalla, miltä osallisuus tuntuu? Ja tästä me muodostetaan sanapilvi, johon me päästään kohta sitten paneutumaan tarkemmin meidän 2 raudanlujan asiantuntijan kanssa. Mutta menepä sinne screen.ioon ja laita sinne vastaukseen, miltä osallisuus tuntuu. Ja tähän me palataan ihan kohta tuota pikaa. Nyt varmaan lieneekin sitten luonteva aika esitellä meidän 2 ensimmäistä asiantuntijapuhuja, jotka ovat täällä meidän HYTE-studiossa kanssani. Risto Kuronen, Susanna Leimio, tervetuloa oikein paljon. Teidän aihe tänään käsittelee ihan yleisellä tasolla osallisuutta, mutta puhutte siitä myös, että miltä se tuntuu tai ei tunnu. Ja sitten päästään myös heijastelemaan teidän 2 avulla siitä, että mitä ollaan tänä vuonna näissä HYTE-webinaareissa. 4. on nyt alkamassa, niin mitä kaikkea me ollaan tänä vuonna käsitelty, minkälaista satoa näistä HYTE-webinaareista on sitten jäänyt käteen. Mutta nyt ilman pikemmittä puhetta, olkaa hyvä. Kiitos Kimmo. Osallisuus on mulle semmoinen verenperintönä saatu asia. Jotenkin semmoinen itsestään, tietyllä lailla itsestään, että mä oon pitänyt sitä oikeutenani ja itsestäänselvyytenä. Ja semmoisena asiana, että mä katson, että mä voin edustaa itseäni ja tulla kuulluksi. Mulla on oikeus tulla kuulluksi omissa asioissa. Niissä asioissa, mihin tavallaan mun tekeminen tai ajatukseni liittyy. Yksi semmoisia merkittävimpiä osallisuuden tai osattomuuden kokemuksia tuli nuorena, kun aikoinaan haettiin ensimmäistä asuntolainaa ja äiti oli, vai isä, jompikumpi oli mukana siinä pankkivirkailijan tiskillä ja nuorena parina edustettiin jotenkin sitä aikuisuuden heräävää maailmaa ja sitten pankkivirkailija puhukin isälle, joka oli siinä pankin vanha asiakas. Ja no, tämmöisenä leijona naisena, niin toki veri kuohahti sitten hiukan siinä tilanteessa. Ja jotenkin mä sanoin sille pankkiirille, että puhu mulle. Että tämä on niin kuin meidän asiasta on kyse. Että älä niin kuin. Ja sitten, no siinä kävi sitten niin, että eihän me nyt sitten asiakkaaksi menty siihen pankkiin, kun se ei puhunut mulle siinä tilanteessa. Onko sulla, Risto, vastaavia kokemuksia? Meillä kaikilla. Itse asiassa kun mietiskelin sitä, että näitä tällaisia kokemuksia ja aloin miettimään sitä, että miksi ne on jäänyt mieleen, niin kyllähän ne on jäänyt mieleen sen takia, että siinä jää iso tunnejälki. Ja oikeasti niin kuin, osallisuus teemassa puhutaan todella tärkeistä isosta asioista. Ja se, mikä mulle nousi mieleen, oli tällainen nuorena lääkärinä tein monipuolista työtä terveysasemalla ja siinä oli erilaisia niin kuin sektoreita, missä tein töitä. Ja sitten eräänä päivänä niin kuin pomo kutsui keskusteluun ja totesi, että näyttää, Risto, siltä, että tuo yksi sun osatyöalue, sä teet sen niin nopeasti, että nyt me muutetaan sun niin kuin työnkuvaa. Ja sitten mä aloin siinä niin kuin miettiä, että hetkinen, että sitten mä kysyin häneltä, että keneltäs tätä on kysytty. Niin sitten hän luetteli, siellä oli osastohoitaja, apulaisosastohoitaja, tämä johtava lääkäri ja niin edelleen. Ja sitten kun hän oli sen luettelon sanonut, niin mä muistan, kun mä kysyin häneltä, katsoin silmiä ja sanoin, että kuka unohtui. Ja se oli aika niin kuin mieleen jäävä kokemus siitä, että minun asiaa käsiteltiin, minun työkuvani liittyviä päätöksiä.
Ja ainoa, joka siitä jäi pois, jolta ei kysytty, oli minä. Tämä on mielestäni niin valtavan hyvä kysymys, tuo kuka unohtui. Ja mä ajattelin, että sitä oikeastaan meillä niin ammattilaisina olisi myös oikeus kysyä, kun puhutaan niin työasioista. Muistatko silloin ensimmäisessä HYTE-webinaarissa, kun puhuttiin, me lähdettiin avaamaan siinä sitä keskustelua, että mitä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on ja kenelle kaikille se kuuluu. Ja jotenkin lanseerattiin ajatus siitä, että jos aikaisemmin ehkäisevä työ kuuluu kaikille, nyt myös hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyö kuuluu kaikille. Ja sitten me kysyttiin sitä, että ketä ne kaikki on ja mitä se tekeminen on kaikkien yhteisenä tekemisenä. Ja sitten seuraavassa webinaarissa tietysti mentiin mun lempilapseni pariin ehkäisevään työhön ja se oli semmoinen kauhean jotenkin ehkä mun mielestä sielukas webinaari. Meillä oli paljon kokemusasiantuntijoita silloin siinä mukana, ikään kuin ei unohdettu niitä, kenestä puhutaan, eli ikään kuin kehen me kohdistetaan meidän työtä. Ja sitten annettiin niin kuin heille samanlainen. Nyt kuulostaa jo pahalta, ei ole osallisuuskieltä ollenkaan, mutta että jotenkin niin kuin heillä oli samanlainen mahdollisuus osallistua asiantuntijoina siihen keskusteluun. Me puhuttiin semmoisista niin kuin ihmisenä ihmiselle tyyppisistä asioista siinä webinaarissa. Me puhuttiin jaetusta asiantuntijuudesta, me puhuttiin vertaisuudesta, nähdyksi ja kuulluksi tulemisesta. Ja jollakin tavalla mä ajattelen, että myös sellaista kielteistä leimaa onnistuttiin siinä purkamaan, kun asiat nostettiinkin jotenkin samalle viivalle. Oltiin samanarvoisia tai yhdenvertaisia ikään kuin siinä keskustelussa, mitä käytiin. Ja itse asiassa, kun sä, jos katsoo sitten sitä seuraavaa webinaaria, niin terveyttä edistävien elintapojen tukeminen webinaaria, niin oikeastaan niin kuin mä voisin ton saman puheenvuoron sanoa siitä, mutta pikkusen eri termeillä. Ja jotenkin mä mietin kaikkia näitä kolmea, mitä on ollut, niin kyllä se yksi kantava teema on koko ajan ollut se osallisuus. Se tulee siellä ja jotenkin tulee sellainen tuntu, että ei ole hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä ilman osallisuutta. Se ei ole erillinen palikka jossain siinä sivussa, vaan se on siellä se keskeinen, ihan kriittinen niin kuin elementti. Ja siinäkin, kun puhuttiin terveyttä edistävien elintapojen tukemisesta, niin puhuttiin siitä, mitä, kun me on nyt määritelty, mitä hyvinvoinnin terveyden edistäminen sosiaali- ja terveyden palveluissa on ja tiettyjen niin kuin kansainvälisten niin kuin tausta-aineiston perusteella, niin kyllä osallisuus nousee siellä ihan niin kuin keskeiseksi elementiksi ja osallisuus joka tasolla ja päätyen sitten siihen, kun me kohdataan niitä meidän potilaita ja asiakkaita. Ja sitten jos muistelee siinä Pilvikki Japsetsin luentoa, niin hän puhui niin kuin vaikuttavuudesta, että mitkä on keskeiset elementit, että me saadaan vaikuttavuutta toimintamalleilla. Ensimmäinen on se, että me kohdataan ja osallistetaan ne meidän asiakkaat, joiden kanssa me tehdään töitä. Ja se tarkoittaa sitä voimaannuttavaa vuorovaikutusta. Ja sitten toinen on se, että me tehdään sitä osallistamista systemaattisesti. Me tehdään sitä laajasti ja systemaattisesti. Näistä elementeistä muodostuu se vaikuttavuus. On jo, vaikka meidän kokemusasiantuntijathan on monesti puhuneet ja puhuvatkin siitä, että se semmoinen niin kuin kuntoutumisen polulle siirtyminen tai että lähtisi toipumaan tavallaan tilanteestaan, niin ei se ole mahdollista, jos ei tule kuulluksi omassa asiassaan, mikä tarkoittaa siis sitä, että onnistutaan sen osallisuuden elementin jotenkin muodostamisessa. Että ei ihminen, jos oikein karikoi asioita, niin se semmoinen hyvinvointihyödyn saavuttaminen niin kuin yksilötasolla, niin mä ajattelin, että onko se edes mahdollista ilman osallisuutta? Ei ole hyteä ilman osallisuutta. Niin. Kiitoksia, tosi hyviä pointteja. Tässä kun kävitte läpi tätä HYTE-webinaarien sarjaa, niin lämpimät muistot heräsivät, että tässä on käyty tosi tärkeitä aiheita ja hienosti nivoitte yhteen näitä teemoja, juuri niin kuin Risto sanoit, että kaikki lähtee siitä osallisuudesta, joka on tietenkin, nyt kun mennään tähän ihmisen perimmäiseen ytimeen, niin jokainen ihminen, sillä on luontainen tarve tulla kuulluksi. Ja se tunne, että hänellä on se tunne, että hän on osa jotain yhteisöä ja merkityksellinen osa sitä yhteisöä. Se jos puuttuu, niin tiedetään, että alkaa tulee ongelmia tavalla tai toisella.
Hyvä. Mutta me kysyttiin siis tuossa alussa, että miltä osallisuus tuntuu, ja kiitoksia kaikille jo tässä vaiheessa vastauksissa. Ja nyt näkyy ruudussa meidän sanapilvi, joka on muodostunut tästä. Nyt Susanna ja Riston kanssa voidaan vähän keskustella tästä. Siellä otetaan niin kuin vahvoina, tulee tärkeältä, hyväksynnältä, mukaanottavalta, vahvalta, reilulta. Hyväksynnältä on tullut parikin kertaa. Hyväksyminen on siellä niin kuin eri muodoissa muutaman kerran. Siellä lukee sitten myös oikeudenmukaiselta. Siellä onkin yhteisölliseltä. Yhteisöllisyys on myös ollut tärkeä teema tässä meidän webinaarissa. Minkälaisia ajatuksia herää näistä sanoista? Miltä osallisuus tuntuu? Mulla menee ihan kylmät väret, kun noita lukee. Jotenkin toi hyväksyminen ja hyväksytyksi tuleminen, niin ehkä, mä en tiedä, että onko siinä myös se, että pyöritään nyt niin kuin sote-maailmassa jonkun verrankin tässä keskustelussa, mutta että ylipäätään se semmoinen hyväksyntä tai, mutta tämä liittyy siihen samaan, siis kuulluksi tulemiseen, nähdyksi tulemiseen, hyväksytyksi tulemisen teemaa jotenkin. Joo, ja mehän niin kuin me alettiin miettimään, lähdettiin niin kuin negatiivisen kautta. Ja tunnejälki jäi siitä, niin kyllähän tunnejälki jää sitten siitä, jos asiat niin kuin kokee sitä osallisuutta. Mä pongasin heti tuolta vahvalta. Minä olen tämän jälkeen vahvempi, kun minut osallistettiin tähän. Ja varsinkin, jos minut osallistetaan minun omassa asiassani, niin että minä tunnen, että olen vahvempi, jaksan eteenpäin. Tuolla poimisin tuon tärkeältä, ja kun mietin teidän molempia noita hienoja tarinoita, siis voinko tulkitsen, että kummaltakaan teistä ei tuntunut tärkeältä näissä tapahtumissa, jotka teillä oli tämä osattomuuden tilanne, niin te tavallaan ihmiset siinä viesti, että te ette ole tässä tilanteessa nyt tärkeitä. Varmaan se on niin, että vaikka tilanteet on, nämä esimerkkitilanteet, niitähän mahtuu elämään varmaan jokaisella tosi paljon, mutta että kyllä niissä joku semmoinen yhtäläisyys on nimenomaan ehkä tuossa, että mä en ole niin kuin jonkun arvoinen tai riittävän tärkeä tai riittävän jotenkin asiantunteva tai jotain, mikä se on se sana semmoinen, onko se tärkeä, voi olla. Merkityksellinen. Niin, merkityksellinen. Enkö minä tiedäkään omaa asiaani. Enkö ole mitään siinä omassa asiassani. Niin, ja sen lisäksi, että siinä tulee niin kuin näitä, yksi tunne mun mielestä oli se sellainen tunne, että niin kuin, hetkinen, mitä tapahtui. Sellainen outo olo. Outo olo jotenkin, että nyt ei mennyt kaikki ihan niin kuin piti. Sellainen ainakin mulla tuli tuosta mun keissistä, että tämä ei mennyt niin kuin olisi pitänyt mennä. Ja mitä Susanna sanoi aikaisemmin, nyt kun pisteitä yhdistellään meidän webinaarien välillä, niin tämä ennaltaehkäisevä työ, niin tavallaan kun puhutaan vaikka niissä haavoittuvassa asemassa olevista ihmisistä, niin tavallaan se, että jos se osattomuus on siellä vahva tekijä, koetaan, että mä en ole tärkeä, mitä väliä sillä on, ja se näköalattomuus on niin kuin hyvin vahvasti läsnä, niin minkälaisia tämän osallistumisen ja tämän juuri niin kuin näiden positiivisten sanojen näkökulmasta, miten sä lähtisit tätä osallisuusajattelua siihen ennaltaehkäisevään työhön? Mä ajattelen niin, että jos niin se syrjäytymisen ehkäisy on ehkä semmoinen niin teema, mikä on niin se ääripiste, että ihminen syrjäytyy jostakin valtavirrasta ja sitä pitää ehkäistä. Et meidän täytyy jotenkin niinku kyetä siihen, että meidän marginaaleissa, ihmiset ei eläisi marginaaleista jossakin laidoilla, vaan että ihmisillä on oikeus kuulua tähän johonkin yhteiseen. Ja mä ajattelen, että kaikki ne tekijät osallisuutta lisäämällä, ihmisten tarpeita kuulemalla, mukaan ottamalla, kuulluksi tulemisella, niin mä ajattelen, että niillä on semmoisia niin kuin ulottuvuuksia, millä voi olla merkitystä nimenomaan niin kuin sen ääripisteen, sen syrjäytymisen ehkäisyn näkökulmasta. Se ei ole ihan näin yksinkertainen asia kylläkään. Ei kyllä, mutta pääpiirteitä. Joo. Ajelin tänne tänään, niin aloin, tai kun webinaari lähestyy tätä teemaa, miettii mielessä ja tuli sellainen jotenkin ajatus, miksi me nostetaan nyt niin kuin tätä osallisuusasiaa tällaisena erillisenä asiana jotenkin, niin tuli sen tuntua, että onko me tässä matkalla, ja kun sanon me, tarkoitan laajasti me niin kuin ihan koko yhteisössä, niin kuin onko meillä tapahtunut jotain, että me on unohdettu matkalla jotain, joka
pitäisi olla ihan sellainen niin kuin keskeinen elementti meidän niin kuin kaikessa elämässä ja niin kuin tekemisessä. Ja nyt me tarvitaan sitten tällaista niin kuin uutta lähtöä tähän, ja sitten me mietitään, että millä tavalla. Niin kyllä varmaan osallisuus ja sen toteutuminen vaatii tietoisia tekoja. Se vaatii rakenteita, se vaatii työkalujakin mahdollisesti, toimintamalleja, mutta mä ajattelen, että se tietoisuus ehkä on siinä se semmoinen oleellinen, että pitäisikö meidän jatkaa tätä ketjua, että myös osallisuus kuuluu kaikille. Ja osallisuus pitää mahdollistaa kaikille, se on myös niin kuin... Niin, mutta se, että miten se sitten käytännössä tapahtuu ja miten se, niin kuin, jos ajattelee ammattilaisverkostoja, niin miten me ammattilaisena niin kuin ensin liitytään yhteen, luodaan niin kuin se semmoinen osallisuutta mahdollistava verkosto ja miten sitten vielä käytännössä meidän alueen asukkaat voisi liittyä jotenkin siihen samaan ja yhteen. Kun mennään juuri näihin keinoihin, arkisiin, käytännön, konkreettisiin toimiin, niin tiedetään, että ihmiset elää erilaisissa todellisuuksissa, erilaisista lähtökohdista. Tullaan tähän kysymykseen, niin tuleeko teille mieleen jotain niin kuin osallisuustoimia, niin kuin mitkä vois juuri nimenomaan, että siinä yhdistyy eri ammattilaiset tämän niin kuin osallisuuden ympärille, jotka sitten tuo niin kuin eri todellisuuksiin sitä semmoista osallisuuden tunnetta sen käytännön toimien kautta. Viime webinaarissa meillä oli toimintamallit, mitkä ehkä oli juuri tätä itseään, mutta että tuleeko nyt mieleen, kun esimerkiksi puhutaan paljon syrjäytyveistä nuorista ja näin poispäin, mikä on tavallaan päivittäin jopa tapetilla, niin tuleeko mieleen sellaisia toimenpiteitä, jotka kenties on vielä valjastamatta tähän osallisuuden työhön? Varmaan on paljonkin. Mulla tulee ensimmäisenä mieleen paljon palvelua tarvitsevat niin kuin sosiaali- ja terveydenhuollon palveluissa. Ja siinä on monia ammattilaisia, joiden tuesta ja avusta nämä potilaat hyötyisi. Niin silloin se lähtökohta pitää olla sen potilaan osallistaminen, eikä ammattilaislähtöinen työskentely. Siinä ei ole oikeastaan vaihtoehtoja, niin kuin tietysti. Ei ole muussakaan toiminnassa. Me julkaistiin justiin päihdetilannekysely tällä viikolla ja 6000 päijät-hämäläistä antoi niin kuin nuorta ja aikuista antoi vastauksia siihen, että miltä päihdetilanne meidän alueella näyttää. Ja yksi sellainen havainto, mikä siinä niin kuin vastauksissa tuli, oli se, että se ei auta, että siis nuorten päihteiden käyttöä ei ehkäise ainoastaan se, että me kielletään ja estetään niin kuin tekemästä, vaan meidän täytyy myös viedä ne toimet sinne, missä ne nuoret on. Ja jotenkin niin kuin ryhtyä ymmärtämään sitä nuorten arkea ja niitä tarpeita, mikä ikään kuin aikaan saa kokeilua ja käyttöä. Ja mä ajattelen, että ne ei ole uusia asioita, eikä ne ole kokeilemattomia asioita, mutta että ehkä ne olisi syytä nostaa niin kuin uudelleen näkyväksi sellainen niin kuin yhteisölähtöinen tapa tehdä työtä. Se varmaan tässä nyt, kun mennään oikein isoihin linjoihin, niin tässä globaalissa fragmentoituneessa maailmassa, niin semmoinen tietynlainen kaoottisuus vallitsee ja tästä maailmasta on tosi vaikea saada selvyyttä, että se ajanmeno ei tue sitä, että yhteisöllisyys, se ei ehkä tue sitä yhteisöllisyyden tunnetta, vaan sitä pitää ylläpitää näiden niin kuin globaalien linjojen puristuksessa. Tarvitaan ohjelmia, tarvitaan työkaluja. Toimintamalleja. On ollut ilo saada tehdä yhdessä tätä webinaarisarjaa, niin vaikka tämä lähetys on vasta nyt alussa, niin pakko kysyä teiltä, että vähän näitä teidän tuntemuksia vielä, että minkälaisia niin kuin tästä webinaarisarjaa, kun olette tehnyt tätä, te tietenkin olette HYTE-alan ammattilaisia, mutta sitten kun lähdetään tämmöisen niin kuin webinaarin kautta keskustelemaan näistä tärkeistä aiheista, niin minkälaisia ajatuksia teille on jäänyt tästä vuodesta, kun olette paneutunut tähän aiheeseen niin kuin tämän webinaarisarjan kautta? Mä oon tämmöinen tunteva ihminen, niin mulla on sellainen sydämen pakahtumisolo jotenkin tästä koko sarjasta, että tämä on ollut hurjan intensiivinen, tämä on ollut myös kauhean opettava ja jotenkin itseäänkin kehittävä kokonaisuus, jotenkin näkee laajemmin sitä niin kuin asioiden yhteyttä toisiinsa, kun on tehty tämmöinen niin kuin sarjamuotoinen tykitys, HYTEä ja sen eri osa-alueita. Joo, en mäkään koe sillä tavalla, että olisi mulle ollut sellainen, että mä olisin niin kuin tuottanut hirveästi jotakin enempi. Se on ollut sitä, että on niin kuin itse lähtenyt ajattelemaan asioita ja pohtimaan niin kuin, ja sieltä itse asiassa ne syntyy ne sitten ne sellaiset
isot jutut. Varmaan sekin on korostunut, kun tässä korona-ajan keskellä on tehty näitä lähetyksiä ja eletty arkea, niin tässä helposti tämä muistuttaa siitä myös, että nämä kohtaamiset niin tuolla lämpiössä ja kun suunnitellaan näitä webinaareja ja sitten saadaan osallisuus katsojien ja osallistujien kautta niin, ja sitä kautta ajatusten vaihtoon, niin se on tärkeämpää kuin koskaan nyt, kun ollaan eletty pitkään semmoisessa etäyhteydessä ja sieltä tiedetään, että sekin on oman vaivalloisen loinen teknologinen toimenpide, kun lähdetään ottaa yhteys toiseen ihmiseen kollegoihin. Niin, ja toteutuuko nuo asiat? Nimenomaan. Ja millä tavalla me voidaan niin kuin, tukea sitä? Hyvä. Se on erittäin tärkeä. Siellä on tullut ilahduttavasti lisää sanoja. Sinne voi heittää niitä pitkin matkaa, voidaan poimia niitä meidän asiantuntijapuhujien kanssa. Mutta että kiitoksia Susanna ja Risto, oli tosi kiva keskustella näistä ja työ jatkuu ja oli hieno startata tämä webinaari teidän kanssa. Kiitos. Kiitoksia. Hienoa. Nyt jatketaan eteenpäin ja minulla on ilo kutsua seuraavaksi meidän päivän keynote-puhuja. Hän on onnellisuusprofessoriksiin tituleerattu Markku Ojanen Tampereen yliopistosta. Hän on psykologian emeritusprofessori ja Markku tulee tänään puhumaan meille ja käsittelemään tätä osallisuuden käsitettä eri näkökulmista tarkemmin ja myös sitä, että miten järjestöt voivat edistää osallisuuden tunnetta yhteiskunnassa. Oikein paljon tervetuloa Markku Ojanen. Kiitoksia, kiitoksia. Hyvät webinaarilaiset, luin tuossa junassa hyvin mielenkiintoista kirjaa Status Game. Kirja antaa ymmärtää, että me pelaamme jatkuvasti tällaisia statuspelejä, arvostuspelejä. Ja siinä jaksossa, mitä luin, niin siinä kerrottiin hyvin laajasta tutkimuksesta. Peräti 40 000 nuorta Yhdysvalloista, Britanniasta ja Kanadasta oli vastannut kyselyihin ilmeisesti 25 vuotta jo aikaisemmin. Ja nyt sitten katsottiin, että miten he omaa elämäntilannettaan kokivat. Ja oikeastaan päätulos oli se, että tuollainen perfektionismi, täydellisyyden tavoittelu oli huomattavasti lisääntynyt 25 vuoden aikana. Se kuulostaa kyllä aika hurjalta, että tällaista on tapahtunut. Nimenomaan sosiaalinen perfektionismi, siis odotetaan muilta jatkuvasti palautetta ja halutaan, että tehtäisiin mahdollisimman täydellistä tulosta kaikessa siinä, mitä tekee. Ja tästä saa hyvän johdannon tähän meidän teemaan, koska myöskin näyttää siltä, että ahdistus ja masennus ovat lisääntyneet ja sen mukana varmasti myöskin sitten tämä osattomuuden kokemus. Kuvaan nyt tätä osallisuuden tilannetta, osallisuuden juuria. Ja lähden liikkeelle siitä, että ihmisen olemukseen kuuluu kaksi vahvaa perustarvetta, yhteys ja autonomia. Ja niitä ei varsinkaan länsimaisessa kulttuurissa ole kovin helppo sovittaa yhteen. Ja me toisaalta haluamme olla itsenäisiä ja riippumattomia ja sitten kuitenkin haluamme kokea yhteyttä. Et molempia ei ole niinkään helppo saada aikaan. Aika moni sitten kuitenkin valittaa siitä, että nyt minua sidotaan liikaa ja sitten kuitenkin halutaan sitä yhteyttä. Et se yhteyden kaipuu on kuitenkin niin suurta, että ei siitä nyt tietenkään haluta luopua. No täällä länsimaisessa kulttuurissa autonomian kokemus on koko ajan vahvistunut, niin kuin me hyvin tiedämme. Kun me menemme historiassa taaksepäin, niin kyllä se elämä oli hyvin toisenlaista. Tätä suurta muutosta kuvataan usein käsitteellä yhteisöllisyys, kollektiivisuus ja individualismi, yksilökeskeisyys. Jo ihan sotien jälkeen niin tässä on tapahtunut huomattavia muutoksia ja meidän on varmasti hyvä muistaa sekin, että me elämme vähemmistössä. Että kyllä edelleen tuollainen kollektiivinen kulttuuri on enemmistö nykyajan maailmassa. Että kun mennään Afrikkaan, Intiaan, Aasiaan, mihinkä vaan, niin heti tällainen yhteisöllisyys vahvistuu huomattavasti. Ja kun me vähän tarkastelemme ja teemme tämmöistä vertailua siitä, että mitä tuo perhe- ja yhteisökulttuuri, heimokulttuuri on ollut, niin näille ominaisia piirteitä olivat jatkuva yhdessäolo, jäsenyyden pysyvyys,
koska jäsenyyden sai syntymän yhteydessä. Ja se ei oikeastaan koskaan siitä ei voinut irrottautua. Kun syntyi johonkin perheeseen, niin siihen sitten kuului. Vahva johtajuus, auktoriteetti, hierarkisuus, selkeät roolit ovat tämmöiselle yhteisölliselle kulttuurille, näille heimokulttuureille ominaisia. Vastavuoroisuus, annetaan ja saadaan, ja siinä on hyvin tiukat normit. Yhteiset tavoitteet, yhteiset arvot, usein uskonto on siinä sitten mukana. Yhteenkuuluvaisuus, aina me on tärkeämpi kuin minä. Yhteiset resurssit ja yhteiset rituaalit. Noissa kulttuureissa on aika vaikea suunnitella tulevaisuutta, koska elämässä oli niin paljon haasteita. Puhun nyt siis ajasta, kun mennään tuossa runsaasti 100 vuotta, 200 vuotta ja enemmänkin taaksepäin. Elämä oli epävarmaa tuohon aikaan. Tämä oli otettava vastaan se, mitä tuli. Ja tällaisia yhteisöjä on yhä paljon. Mitä tiiviimmin ihmiset elävät yhdessä, sitä enemmän tarvitaan myöskin sääntöjä, jotta tuo yhteiselämä sujuisi. Ja myöskin selkeä johtajuuden tarve kasvaa tämmöisessä tiiviissä yhteisöissä. Tässä voi heti kysyä, että halutaanko me tällaista vai jotakin aivan muuta. Ajattelen, että todella haluamme jotain muuta. Me olemme alkaneet nyt käyttää sanaa yhteisö aivan toisenlaisessa merkityksessä. Tekee mieli käyttää tässä ihan kirjaimia A ja B. A oli se vanha, traditionaalinen yhteisö, joka voi edelleen hyvin. Ja sitten tämä B, tämä uusi yhteisömalli, jota tässä koko ajan haetaan. Että mitä se sitten voisi oikein olla. Mutta me kuitenkin puhumme yhteisöstä. Ja jotakin tällaista me siltä odotamme. Säännöllisiä tapaamisia toki, riittävää jatkuvuutta. Kysymys on usein aika pienistä ryhmistä, yhteisöistä, johon sitten kuulumme. Jäsenet toki tunnetaan nimeltä, siinä määrin läheisyyttä kaivataan. Yhteisiä tavoitteita, jotka kuitenkin on usein aika kapea-alaisia. Yhdessä sovitut kirjoittamattomat säännöt. Emme nyt halua kovin tiukkoja sääntöjä näille ryhmille, jossa me toimimme. Tasa-arvoa ja demokratiaa tietysti arvostetaan aivan toisin kuin niissä traditionaalisissa kulttuureissa. Oikeus tulla ja lähteä, koska haluaa. Siitähän me haluamme pitää kiinni. Ja yhdessä viihtyminen on erittäin tärkeää tässä uudessa yhteisömuodossa. Ja tätä todella nyt on sitten alettu nimittää yhteisöksi. Ja tosiasiahan on se, että monilla meistä on niitä nyt useita. Ja niistä on paljon hyviä kokemuksia, mutta iso ongelma on se, että niitä on hyvin vaihtelevasti ihmisillä. On ihmisiä, joilla niitä todella paljon, saattaa olla 4, 5, 6 ryhmä, ehkä enemmänkin, johon kuulutaan sitten on niitä, joilla ei lainkaan ole tällaisia ryhmiä. Ja se on tietysti iso ongelma, jos kokee, että ei kuulu yhtään mihinkään. Ja ehkä on hyvä puhua näiden useiden ryhmien ja yhteisöjen osalta sosiaalista pääomasta, joka on myöskin tämmöinen uusi ihan hyvä termi tässä yhteydessä. Näissä traditionaalisissa yhteisöissä olennaista on turvallisuus ja semmoinen tiivis yhteyden tunne. Ja todella jäsen tietää, että hän kuuluu johonkin ja hän tietää, mitä häneltä odotetaan. Että siinä ei tarvitse jotenkin jatkuvasti miettiä, että mitä minun nyt pitää tehdä ja näin. Että jotenkin elämä on näissä traditionaalisissa heimo- ja perheyhteisöissä, niin se on hyvin selkeätä. Ja varmasti mallitsee semmoinen asenne, että yksi kaikkeen ja kaikki yhden puolesta. Ja mikä myöskin minusta on hieno asia näissä yhteisöissä, että jäsenen panosta ei jatkuvasti arvioida. Että tekeekö tämä ihminen nyt varmasti sen, mitä hänen pitääkin ja pitäisikö hänen tehdä enemmän. Näin ei ole. Ja kun itsekin olen lähtöisin tuosta pienestä kylästä tuolta Tammelan pitäjästä, niin vielä muistan niitä aikoja, jolloin todellakin niin kuin sai jokainen olla mukana sillä panoksella, mihinkä hän pystyi. Että ei jotenkin odotettu sitä samaa panosta kaikilta. Mitä enemmän on tällaisia
uusia yhteisöjä, näitä B-yhteisöjä, niin sitä paremmin ihminen varmasti on ikään kuin elämässä kiinni. Ja ne varmaan korvaavat tuollaisen yhden ison tiiviin yhteisön. Ja silloin myöskin tämä osallisuus toteutuu, kun on näissä monissa ryhmissä, yhteisöissä, tehtävissä mukana. Ja tutkimus myöskin tukee tätä, että kun on tällaisia ryhmiä ja yhteisöjä useita, niin silloin on, elämä on hyvällä mallilla ja todella ihmiset ovat tyytyväisiä ja onnellisia. Mutta sitten siellä on se toinen puoli, masentunut ja ahdistunut, ei oikein jaksa lähteä näihin ryhmiin, eikä oikein jaksa niissä sitten olla. Koska kuitenkin nämä meidän uudet ryhmät, ne on aika vaativia. Ja niihin on annettava jokin panos, eikä se voi olla aivan muodollinen, koska helposti muuten kokee itsensä aika ulkopuoliseksi. Ja koska nämä ryhmät ovat itse valittuja, niin joutuu miettimään, että olenko oikeassa paikassa, saanko jotakin ja voinko ennen kaikkea antaa jotakin. Se on hyvin tärkeä ja siihen kohta palaankin. Olenko hyväksytty ja arvokas ryhmän jäsenenä? Yksilökeskeinen kulttuuri, niin se on tuollainen jatkuvasti kaikkia arvioiva ja vertaava kulttuuri. Tämä on kieltämättä yksi tämä meidän kulttuurimme kielteisistä puolista. Yksilöllisyyden vahvistuminen on tuottanut jatkuvan huolen siitä, että mikä on minun paikkani, mihinkä minä kuulun, voinko toteuttaa itse. Tällaisia hyvin vaativia kysymyksiä on alettu esittää. Ne tietysti jotenkin nyt ääneen itselleen esitetään, mutta ne on siellä jossakin mukana ikään kuin taka-alalla. Ja ne on todella outoja kysymyksiä, jos me katsomme näitä asioita sieltä yhteisöllisten kulttuurien näkökulmasta. Nyt on jo runsaasti tutkijoita, jotka puhuu minuuden piinasta. Siis tarkoittaa juuri sitä, että kun me käymme sellaista jatkuvaa sisäistä dialogia siitä omasta itsestämme ja siitä omasta pärjäämisestä, niin kyllähän siihen helposti tulee ahdistavia asioita mukaan. Ja kulttuurivaatimutta kuvaa myöskin keskustelu autenttisuudesta, tunneälystä, sosiaalista taidoista ja tunnetaidoista. Yhteisöllistä kulttuurista tuleva hämmentyisi tämmöisistä asioista, koska on kyse itsestään selvistä asioista, että siellä ryhmässä ollaan ja toimitaan juuri niin kuin se edellyttää. Ja ryhmät, nämä vanhat yhteisöt tekevät jäsenistä sellaisia kuin heidän nyt kuuluu ollakin. Nyt on aika vähän katsoa, että mitä tämä aika uusi sana osallisuus tarkoittaa, mitä asioita siihen voidaan liittää. Ensin pohdin, mikä vaikeuttaa osallisuutta, ja ennen kaikkea yksilötasolla nyt aluksi katson sitä. No toki irrallisuuden ja vieraantumisen tunne, sitten psyykkiset ongelmat ja vakavat fyysiset sairaudet, yksinäisyyden kokeminen, joka on iso ongelma meidän yhteiskunnassamme. Mä olen tätä itsekin tutkinut ihan onnellisuudenkin kautta ja huomannut, että jos jokin nyt meidän onnellisuutta alentaa, niin se on yksinäisyyden kokeminen, joka tietysti aina pitää erottaa siitä, että on paljon hyvin yksin eläviä ja pärjääviä ihmisiä. Toki taloudelliset ongelmat vaikeuttaa osallisuutta, vääryyksien kokeminen. Se helposti unohtuu, että miten raskas asia on se, että koetaan vääryyttä jossakin asiassa. Turvattomuuden tunne. Ja aivan erityisesti häpeän ja nöyryytyksen tunne, että jos sitä joutuu kokemaan, niin kyllä se heikentää osallisuuden kokemusta ja halua osallistua. Silloin mieluummin haluaisi vetää peiton päänsä yli, jos on tällaisia kokemuksia, että on joutunut häpeämään itseään. No meidän yhteiskunnassa on myöskin semmoisia piirteitä, jotka vaikeuttaa tällaista tasapuolista osallisuutta.
liiallinen yksilökeskeisyys, se on jo kyllä tosiasia, ja se samalla korostaa niin tavattomasti yksilön vastuuta. Myöskin niistä epäonnistumisista täytyy ottaa vastuuta. Vaatimusten lisääntyminen, se on tosiasia. Tuossa hiljattain oli semmoinen uutinen lehdessäkin, jossa työnantajat totesi, että nyt nuoret työhön tulijat eivät osaa riittävästi, niin kyllähän se kuulostaa aika kauhealta, että juuri valmistuneet sitten saavat tällaisen arvion itsestään. Mutta se kertoo juuri siitä, että aina vaan enemmän taitoja. Ei riitä se, että osaa sen ammatin, vaan pitää olla myöskin niitä tunnetaitoja. No kilpailu, menestyksen, tavoittelu, sen korostaminen. Sitten semmoinen minusta vähän ikävä piirre, semmoinen, että vähän niin kuin tämmöinen välineellinen ajattelu, se näkyy minusta jopa onnellisuudessa sillä tavalla, että kun on arvokkaita hyveitä, kiitollisuutta, ystävällisyyttä, anteeksiantoa, kaikkea tällaista, niin niitäkin on alettu pitää oman onnellisuuden välineenä. Ja nehän on arvokkaita sinänsä tietysti. Ja minusta se jotenkin latistaa näiden ikiaikaisten hyveiden merkityksen. Ja kyllähän tämä on semmoinen kiireen kulttuuri myöskin, että jotenkin jos on vähän hitaampi ihminen, niin kyllä joutuu ongelmiin. Ja myöskin tuommoinen jatkuvan kehityksen ja paremmuuden kulttuuri. Meidän pitäisi aina kehittyä ja olla jotenkin parempia ihmisinä ja työntekijöinä, niin kyllä se on aika rankkaa ja ahdistavaa ja helposti johtaa siihen ihan tämmöiseen siis ihan turhautumiseen ja myöskin siihen osattomuuteen. Mikä sitten vahvistaa osallisuuden kokemusta? Yleisesti on totta kai tasa-arvo semmoinen tekijä. Kokee kuuluvansa itselle tärkeisiin ryhmiin ja yhteisöihin totta kai ja voi päättää omista asioistaan, kuten tuossa äsken kuultiinkin, äärettömän tärkeä asia. Persoonalliset vahvuudet tietysti auttaa, totta kai, jos on kykyä pärjätä ryhmissä ja niin edelleen. Siellä on moniakin semmoisia vahvuuksia, joista nykyisin paljon puhutaan. Ja tuntee itsensä tarpeelliseksi. Ja sitten niiden tärkeiden ryhmien, yhteisöjen kannalta, jossa me nyt olemme, niin totta kai on tärkeää, että kokee sitten tuon ryhmän tai yhteisön tavoitteet ja toiminnat mielekkääksi. Tuntuu, että pystyy antamaan oman panoksensa, tuntee itsensä hyväksytyksi ja arvostetuksi ja että tuon ryhmän ilmapiiri on kannustava. Kaikki tuntee tuon Maslowin kuuluisan tarvehierarkian. Muistamme, että siinä perustana on perustarpeet, sitten turvallisuus, yhteenkuuluvuus, arvostus ja ylimpänä itsensä toteuttaminen. Osallisuudessa on kyse näistä kaikista. Ja nämä myöskin korreloivat vahvasti onnellisuuteen nämä kaikki asiat, kun niissä asiat on kunnossa. Mutta on hyvä muistaa, että Maslowin hierarkia on yksilökeskeisen kulttuurin hierarkia. Se on hyvin tuommoinen outo asia, kun mennään sinne näihin maailman enemmistöä kuvaaviin kulttuureihin. Ja ajattelinkin, että voitaisiin katsoa tätä osallisuuden kannalta hiukan toisin. Kyllä me voimme lähteä liikkeelle turvallisuudesta nytkin, kun me rakennamme vähän tuollaista uutta hierarkiaa. Ja olkoon sitten seuraavana portaana vastavuoroisuus ja yhteistyö. Eihän näitä voi tehdä, jos ei koe elämänsä turvalliseksi. Ja kun ollaan aidosti yhdessä, tehdään yhteistyötä, niin myöskin luottamus lisääntyy, joka on niin arvokas asia hyvin toimivassa kulttuurissa ja myöskin sitten näissä ryhmissä ja yhteisöissä. Syntyy jakamista ja välittämistä, kun luotetaan, ja sitten se synnyttää sitä osallisuuden ja yhteenkuuluvuuden tunnetta. Ja minä laittaisin huipulle arvostuksen ja hyväksynnän. Ne on niin merkittäviä asioita, että haluan ne nostaa sinne. Ja ajattelen, että me ollaan näiden suhteen, siis arvostuksen, hyväksynnän suhteen ihan niin kuin sanotaan kyltymättä.
välttämättömiä ihan sieltä lapsesta saakka. Et kyllä se on niin arvokas asia ja myöskin tutkimus tätä vahvistaa, että jos ei koe arvostusta, niin kyllä se vaikuttaa hyvin laaja-alaisesti hyvinvointiin ja myöskin ihan terveyteen saakka. Aikanaan jo Mark Twainkin sanoi, että voin elää 2 kuukautta hyvillä kehuilla. Et kyllä me semmoisessa kehujen tarpeessa olemme, ainakin me vanhempi polvi kuin silloin, kun me olemme lapsia, nuoria, niin meitähän ei kehuttu, koska silloin sortuu helposti ylpeyteen. Näin silloin ajateltiin. Me voimme kieltää tämän arvostuksen tarpeen, hyväksynnän tarpeen, mutta kyllä me silloin huijaamme itseämme. No, tähän on ehkä hyvä sanoa, että onneksi meillä suomalaisilla on tuo itsearvostus parempi kuin usein sanotaan. Mehän helposti puhutaan siitä, että meillä on jotenkin heikko itsetunto tai itseluottamus, mutta se ei pidä onneksi paikkaansa. Suomihan ei voisi olla maailman onnellisin kansa, jos emme myöskin arvostaisi itseämme. Meillä on kyllä semmoista vähättelyn taipumusta, mutta sehän on toinen juttu tuttu sitten. Se on varsinkin meidän vanhemmalle ikäpolvelle tunnusomaista. Mutta kun ajatellaan näitä asioita, osallisuutta ja tätä hyväksyntää, niin kyllähän pahinta on toisen ihmisyyden kieltäminen jollakin tavalla. Se kyllä murtaa sitten niin oikeutuksen omaan elämäänsä. Hieno asia on se, että länsimaissa on kuitenkin vahvaa uskoa siihen, että kaikilla on oikeus ihmisarvoiseen elämään. Sehän tulee sieltä hyvin tutusta Paavalin ideasta, että Jumalan edessä ei ole juutalaista eikä kreikkalaista, ei miestä eikä naista eikä orjaa eikä vapaata. Että monet tutkijat pitää sitä semmoisena vähän niin kuin individualismin julistuksena, että sieltä jo ensimmäisen kerran vähän niin kuin se yksilö sieltä pikkusen nousee esille, mutta eihän se sillä tavalla tietysti ole kulttuurissa jotenkin vaikuttanut, kun me ehkä olisi toivottu sitten kuitenkaan. Mutta idea on kumminkin se, että ihmiset on kaikkialla samanarvoisia. Kyllä me siihen uskomme vakaasti. Ja se tällainen ajatus ei kuulu näihin traditionaalisiin yhteisöihin. Että niiden ulkopuolella on vaan tuollaisia outoja pelottavia ihmisiä. No, totta kai on niin, että ei me nyt arkielämässä olla tällaisia ihanteellisia, jotka nyt otamme kaikki ihmiset vastaan ja hyväksymme ja näin edelleen. Kyllähän tässä meidän kulttuurissakin on tavattomasti ongelmia, joka juuri tuottaa sitä osattomuuden kokemusta, kun ei huomata, ei nähdä, ei kuunnella. Tuommoisena hyvän elämän perusehtoina pidetään usein sekä antamista että saamista. Me olemme onnellisia ja koemme mielekkyyttä, kun saamme näitä molempia. Ja kuinka on ollakaan, niin usein oman hyvinvoinnin kannalta on tärkeämpi se, että me voimme olla antamassa. Mutta kumpaankin näistä tietysti liittyy omat haasteensa silloin, kun me haluamme edistää osallisuutta. Niille, jotka kokevat osattomuutta, voidaan tietysti antaa kaikenlaisia hyviä asioita aina rahasta lähtien ja terapiasta ja tuesta ja kaikesta tällaisesta. Mutta eiköhän se vastuun antaminen ole niitä kaikkein tärkeimpiä asioita. Mutta siinä on tietysti omat haasteensa, että kuinka se tapahtuu. Missä puitteissa ja kenen toimesta sitten voidaan vastuuttaa niitä ihmisiä, jotka kokee osattomuutta. Mutta sitten tietysti tulee vastaan se, että voiko semmoinen ihminen, joka kokee osattomuutta, niin voiko hän sitten antaa jotakin. Toki kynnys voi olla aika suuri, mutta kun se ylitetään, niin vaikutukset ovat erittäin suuria, koska silloin juuri itsearvostus ja mielekkyyden kokemus vahvistuvat. Ja keinoina ovat nimenomaan juuri yhteistyö, vastuun antaminen, tällaisten auttamisen tilanteiden luominen ja positiivinen palaute. Ja uskon kyllä, että
tämmöinen antamisen vaikutus on syvällisempi kuin saamisen. Siinä on myöskin tutkimusta tämmöisen idean tukena. Koska helposti tuommoisen saamisen vaarana on avuttomuuden vahvistuminen jopa. Ja vastuullisuuden heikkeneminen. Sen sijaan, kun voi olla itse antamassa jotain näihin yhteisöihin ja koko yhteiskuntaan, niin silloin se avuttomuus vähenee. Ja nyt on ikävä kyllä niin, että vahvat ja sosiaalisesti taitavat ihmiset eivät aina kyllä osaa asettua osattomuutta kokevien asemaan. Että siinä on kyllä paljon parantamisen varaa. Osallisuutta vahvistavien yhteisöjen, ryhmien ja mitä kaikkea heitä sitten näitä onkin, niin näiden merkitys on todella suuri. Koska niissä arkisia asioita tehdään yhdessä, yhteenkuuluvuus vahvistuu ja oma panos voidaan kokea tärkeäksi. Me emme tosin enää juurikaan puhu terapeuttisesta yhteisöstä, mutta niiden kantavat periaatteet on yhä tärkeitä ja kestäviä. Uhrin roolista luopuminen, tasa-arvo, kunnioitus, yhteistyö, vastuullisuus, toiveikkuus, taitojen oppiminen. Ja näissä terapeuttisissa yhteisöissä todella tunnuslause oli se, että yksi kaikkien ja kaikki yhden puolesta. Tämä on myös osallisuuden määritelmä, sillä tavoitteena ei ole yksilön hyvä, yksilön onnellisuus, vaan yhteinen onnellisuus. Sillä voiko hyvinvoiva ihminen nauttia elämästä, jos ympärillä on ihmisiä, joilla elämässä on suuria ongelmia? Ehkä voi, mutta sellaiseksi emme saa yhteiskuntaa päästää. Vedetään osattomuutta koskevia mukaan, jaetaan, annetaan tilaa, kuunnellaan ja kannustetaan. Hienoa, kiitoksia Markku Eene. Ja minä teen nyt sen, että minä kehun, että oli oikein kiinnostava esitys, niin pystytkö ottamaan kehut vastaan? Joten kuten, kun sieltä nuoruudessa ei oikein ole siihen saanut riittävästi valmiuksia. Niin. Tiedän tunteen, joo. Ja sitä on pitänyt ihan opetella, mutta tärkeä pointti. Kiinnostavia pointteja tässä itsellä alkoi kynä sauhus, kun kuunteli sun äärimmäisen mielenkiintoista esitystä. Ja siinä tuotiin, niin kuin sanoit, perinteisiä, traditionaalisia yhtenäisyyskulttuuria. Voidaan ehkä, semmoinen yhtenäisyyskulttuuri ehkä leimallista näille traditionaalisille yhteisöille. Ja nyt edetään tätä individualistisuuden aikaa. Niin tässä oli monta monessa, mitä lähtisi lähestymään. Mutta että, kun tavallaan summataan, mainitsit tuossa, että tässä individualistisuuden ajassa, niin ne sosiaalisesti taitavat ja vahvat, joilla on paljon sitä sosiaalista pääomaa, ei osaa asettua toisten asemaan, niin ehkä tämä kysymys liittyy myös meihin kaikkiin, jotka ei ole siellä välttämättä vahvimmassa asemassa, vaan kuitenkin on jonkunlaisessa asemassa, niin miten me voitaisiin paremmin yhteisöinä asettua niiden heikompien asemaan? Kyllä meidän yhteisöjen ja ryhmien täytyy olla mahdollisimman avoimia. Ja ne kovin helposti sulkeutuu, että se on minusta niin semmoinen ensimmäinen askel. Ja kehittää semmoisia menetelmiä, että todella saadaan sitten ihmisiä mukaan. Ihan omien kokemusten mukaan, niin joskus pitää ihan hakeakin ihmisiä mukaan ihan konkreettisesti, niin lähteä melkein vaikka autolla hakemaan sitten ihmisiä mukaan. Että se on yksi asia ja hyvin tärkeä on se, että me kuuntelemme näitä ihmisiä. Sen takia tämä kokemusasiantuntijuus on hyvin tärkeä asia näissä tässäkin kysymyksessä, että osaavat. Ettei niin kuin helposti, kun katsotaan asioita ylhäältä päin, ajatella, että me tiedämme. Nämä asiat. Ja siinä kyllä helposti mennään sitten vikaan. Että se on semmoinen asenne, jota meidän pitäisi kyllä oppia välttämään. Ja jotenkin todella koettaa asettua semmoisen ihmisen asemaan, joka ei jatkuvasti pyöri kaiken maailman ryhmissä ja yhteisössä. Niin kuin tämä porukka varmasti täällä, joka nyt täällä on puhumassa, niin meillä kaikilla on varmaan aika tukevat verkostot. Et sen takia tässä sitä empatiaa kaivataan, joka helposti hukkuu silloin, kun itsellä menee hyvin.
mietin noita mainitsemasi pääpointteja, niin tulee mieleen, tulkitsen tässä nyt korjaus on väärässä, mutta että just niin kuin järjestötoiminnassa on paljon juuri tuota, että ihminen jopa haetaan kotoa tai mennään kohtaamaan hänet. Kyllä juuri näin, ja sen takia tämmöiset järjestöt on äärettömän arvokkaita, että ilman niitä me kyllä oltaisiin aika tavalla hukassa. Tietysti ihan hyvä byrokratia, sosiaalihuollon ja terveyden byrokratia, se on arvokas asia, mutta sinne jää aina niitä aukkoja sitten kuitenkin, niin niiden paikkaamisessa on juuri tällaiset organisaatiot, ryhmät ja kaikki tämä. Niin, ja onneksi meillä on niitä aika paljon, että niitä tosiaan kannattaa sitten kyllä yhteiskunnankin jatkuvasti tukea. Hienoa. Näihin sanoin hyvä päättää. Kiitos oikein paljon Markku ja viisasta sanoista ja esityksestä. Kiitoksia. Ja kiitoksia teille tästä meidän webinaarin ensimmäisestä osiosta. Nyt on aika pitää pieni 5 minuutin happihyppely ja sitten me jatketaan meidän 4. HYTE-webinaarin toista osiota. Sen meille tulee aloittamaan asiakas- ja osallisuuslautakunnan puheenjohtaja Sirkku Hildén. Ja hän tulee avaamaan meille tämän osallisuusohjelman luonnoksen pääteemoja, joten tosi mielenkiintoinen osio tulossa 5 minuutin tauon jälkeen. Nähdään kohta. Tervetuloa takaisin HYTE-webinaariin, vuoden viimeiseen sellaiseen, ja tänähän tosiaan on teemana osallisuus. Ja seuraavaksi asiakas- ja osallisuuslautakunnan puheenjohtaja Sirkku Hildén esittelee meille osallisuusohjelman. Ja sitten tässä pitää mainita, kun Sirkku on esitellyt tämän osallisuusohjelman, niin meillä on 10 minuuttia aikaa varattu kysymyksille, joten nyt pistäkää sieltä viestiseinän kautta tulemaan meille kysymyksiä screen.io/paijathyte, niin meillä on hyvin aikaa sitten poimia niitä kysymyksiä Sirkulle. Ja sitten kun ollaan nyt päästy ensin tutustumaan tähän osallisuusohjelmaan, joten pikemmittä puhetta Sirkku, ole hyvä. Kiitos oikein paljon ja oikein hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Lämmin kiitos edellisille puhujille. Nyt on hyvä jatkaa osallisuusohjelman parissa. Lautakunnan puheenjohtajana esittelen osallisuusohjelman luonnoksen. Asiakas- ja osallisuuslautakunta käsittelee ohjelmaa seuraavassa kokouksessaan ja sitten aluehallitus hyväksyy sen, kun ohjelma on hyväksytty lautakunnassa. Tämä on tosiaan vielä luonnos, joten mielellä otetaan kommentteja ja esityksiä vastaan. Laittakaa niitä minulle tai Kirsi Kuusinenjamesille, joka on osallisuusohjelman valmistelija. Tämä osallisuusohjelma on esitelty useissa paikoissa ja se halutaan ehdottomasti tehdä myös yhdessä. Osallisuusohjelman rakenne on samanlainen kuin muissakin hyvinvointialueen strategiasta johdetuissa ohjelmissa, kuten vaikkapa henkilöstöohjelmassa tai monituottajuusohjelmassa. Aluksi kerrotaan, mikä osallisuusohjelma on. Se on työpaperi, kooste, jossa osallisuuden edistämisen tavoitteet, keinot, toimenpiteet, arviointi, aikataulusuunnitelma ja resurssit kirjataan ylös. Näin kohdistetaan tekemistä ja johtamista kohti yhteistä päämäärää. Osallisuusohjelmaa myös täydennetään asiakasosallisuus- ja vuorovaikutussuunnitelmilla. Usein nämä suunnitelmat voivat olla aika paperinmakuisia, mutta toivotaan, että tämä muuttuu paperista eläväksi osallisuudeksi. Hyvinvointialueen strategian päämääränä on hyvinvoiva asukas ja osallisuusohjelman avulla pyritään tähän päämäärään. Ajatuksena on, että asukkaan hyvinvointia edistetään osallisuuden ja yhteisöllisyyden kautta. Keskeisenä tavoitteena on mahdollistaa päätöksentekoon, toimintaan ja kehittämiseen osallistuminen. Lopputuloksena ovat yhdessä tehdyt paremmat palvelut. Kaikki perustuu tietenkin lakiin. Sekä perustuslaissa että hyvinvointialuelaissa on erittäin vahvat velvoitteet siihen, että ihmisille mahdollistetaan osallisuus, vaikuttamisen mahdollisuudet ja aktiivinen toimijuus. Hyvinvointilaissa on lueteltu hyvin yksityiskohtaisestikin niitä keinoja, joita hyvinvointialueella olisi hyvä käyttää osallisuuden mahdollistamiseksi. Näitä keinoja ovat muun muassa keskustelu- ja kuulemistilaisuudet, asukasraadit, mielipiteiden selvitys ennen päätöksentekoa, palveluiden käyttäjien edustajien valitseminen päätöksentekoelimiin,
palveluiden suunnittelu yhdessä käyttäjien kanssa, talouden suunnitteluun osallistumismahdollisuuksien järjestäminen sekä tukemalla asukkaiden ja järjestöjen oma-aloitteista suunnittelua ja valmistelua. Erityistä huomiota on kiinnitettävä viestintään. Asukkaille on viestittävä selkeästi, mitkä ovat heidän vaikuttamismahdollisuutensa. No, mitä osallisuus sitten on? Sitran määritelmän mukaan osallisuus on aktiivista tekemistä ja osallisuutta päätöksenteon prosesseihin. Osallisuus voidaan jakaa eri osa-alueisiin, mitä tässä on kuvattu. Osallisuutta on oikean tiedon saaminen oikeaan aikaan, mutta myös oikean tiedon tuottaminen päätöksentekoa varten. Osallisuutta on se, että voi nostaa itselle tärkeitä asioita esille ja saada niitä valmisteluun. Osallisuutta on se, että saa mahdollisuuden kertoa oman mielipiteensä ja olla vuorovaikutuksessa valmistelun aikana. Tai se, että voi suoraan tai epäsuorasti vaikuttaa päätöksentekoon. Osallisuutta on se, että saa olla mukana omien palveluidensa kehittämisessä ja jopa tuottamisessa. Tai se, kun voi olla mukana arvioimassa päätöksiä ja toimintaa tulevaa varten. Eli osallisuutta on se, että saa olla mukana ja tulee kuulluksi, jolloin voi vaikuttaa omaan elämäänsä, palveluihin ja yhteisiin asioihin. Tässä kuvataan THL:n asiakasosallisuuden taloa. Alimpana asiakas osallistuu palveluun, mistä lähdetään ylemmäs kohti suurempaa osallisuutta, palautteenannon, vuoropuhelun, yhdessä kehittämisen ja tuottamisen kautta, päätyen siihen, että osallisuus on kiinteä osa toimintaa. Tässä kuvataan osallisuusohjelman suhdetta muihin hyvinvointialueen strategioista johdettuihin ohjelmiin. Osallisuusohjelma pohjautuu strategiaan ja on yksi sen keskeisistä toimintaohjelmista, joiden avulla strategia johdetaan konkreettiseksi tekemiseksi. Hyvinvointialueen strategiakuvassa nähdään useita eri kohtia, jotka suoraan ohjaavat osallisuusohjelmaa, kuten hyvinvoiva asukas, mutta myös sujuva asiointi ja erinomainen asiakkaiden ohjaus ja tuki, hyvin saavutettavat palvelut, yhteistyön ja asiakaskokemuksen arvostaminen ja arviointi sekä luottamuksen avulla rakennettu sujuva yhteistyö. Eli osallisuusohjelma toteuttaa strategiaa todella suuresti. Pohjatyönä on tehty analyysi, jossa on tunnistettu nykytilan vahvuudet ja heikkoudet, uhat sekä mahdollisuudet. Päijät-Hämeessä on tehty jo paljon. Muun muassa asiakasosallisuuden toimintamallien luominen on aloitettu. Yhteinen maakunnallinen hyvinvointisuunnitelma on tehty ja osallisuus on yksi strategian kärjistä. Paljon on kuitenkin vielä tekemistä. Yhteistä toimintakulttuuria ei ole vielä muodostunut. Systemaattinen malli asukkaan ja asiakkaan kuulemiseksi, kuuntelemiseksi ja osallistamiseksi puuttuu. Ja TEA-viisari osoittaa, että asukkaiden osallistaminen on heikkoa. Heidän kokemuksensa osallisuudesta on heikkoa. Uhkana onkin, että mikäli osallisuuteen ei nyt todella panosteta, todellisesti siis panosteta, eli sitoutuminen on heikkoa. Asukkaiden ymmärrys tästä päätöksentekoon vaikuttavista asioista, heidän ymmärrys siitä, miten he voivat vaikuttaa päätöksentekoon, se jää ohueksi. Asukkaat kokevat mahdollisesti, ettei mikään muutu, tai osallisuus voi jäädä vain näennäiseksi. Kuullaan, mutta ei kuunnella. Hyviä mahdollisuuksia on kuitenkin paljon, sillä kunnissa on tehty osallisuustyötä pitkään. Sieltä voidaan ottaa hyviä käytäntöjä. Monenlaisia aktiivisia verkostoja on perustettu ja kunnissa ollaan kiinnostuttu
asukkaiden osallisuuden ja vaikuttamismahdollisuuksien kehittämisestä yhdessä hyvinvointialueen kanssa. Yhteinen tehtävämme onkin se, että osallisuus todella leikkaa läpi kaiken hyvinvointialueen toiminnan. Tavoitteena on vakiintunut toimintamalli, jossa osallisuus toteutuu ja asukkaalla on mahdollisuus tosiasiallisesti osallistua ja kehittää päätöksentekoa ja palveluita. Nämä kolme päämäärää, kun toteutuvat, ollaan jo pitkällä. Tiedonsaanti ja vaikuttaminen, itsemääräämisoikeus ja palveluiden turvallisuuden ja laadun vahvistuminen sekä eri tahojen osallisuus ja järjestelmällinen kehittäminen. Nämä ovat niitä avainasioita. Näiden kolmen osa-alueen osalta on kuvattu myös esimerkkejä, miten ne toteutuisivat hyvällä tavalla, eli on kuvattu alatavoitteita. Asukkaat saavat riittävästi tietoa, kun varmistamme, että tieto on vaivattomasti saatavilla. Ja tiedon pitää olla vaivattomasti saatavilla sekä päätöksenteosta että palveluista. Ennen päätöksentekoa kuullaan asukkaita. Vaikuttamisen keinot on luotu myös sidosryhmille ja eri tahoilla on oikeus tehdä aloitteita. Vaikuttamistoimielimillä eli nuorisovaltuustolla, vanhus- ja vammaisneuvostoilla on oltava todelliset vaikuttamisen mahdollisuudet. Yksi erittäin tarpeellinen työkalu tämän toteuttamiseksi ovat ajantasaiset ja selkeät esteettömät nettisivut. Seuraavan päämäärän osalta tärkeinä esimerkkeinä ovat itsemääräämisoikeuden toteutuminen palveluissa. Erityistä huomiota on kiinnitettävä haavoittuvassa asemassa olevien osallisuuteen. Sitä on usein tuettava, se ei välttämättä synny heiltä itsestään. Osallisuus parantaa myös turvallisuutta. Nämä tarkoittavat käytännössä sitä, että osallisuus toteutuu palveluprosessien sisällä. Ja koulutusta, tukea ja erilaisia työkaluja on saatavilla osallisuuden toteuttamiseen myös henkilöstölle. Yksi tärkeä asia on asiakaspalautteen systemaattinen kerääminen. Eikä vain kerääminen, vaan mitä tapahtuu sen jälkeen. Miten siihen reagoidaan, miten annetaan vastaus palautteen antajalle ja miten nämä palautteet todellisuudessa kehittävät palveluita. Tähän on kehitettävä koko hyvinvointialueen laajuinen yhtenäinen järjestelmä. Tässä kolmannen päämäärän alatavoitteita kuvaavassa diassa onkin tätä edellä mainittua jo kuvattu. Keräämme asiakaskokemusta ja asiakashyötytietoa eri vaiheissa. Analysoimme ja hyödynnämme tietoa systemaattisesti toiminnan kehittämisessä. Tämä tosin hieman paperisesti ja puhmakoisesti sanottu, niin kuin usein viranhaltijakieli on, selkokielisyys onkin näissä usein tarpeen. Palveluiden yhdessä kehittäminen eri tahojen kanssa onnistuu, jos pystymme paitsi kuvaamaan yhdessä toimimisen mallin, myös löytämään oikeat välineet sen toteuttamiseen ja myös kehittämään yhdessä näitä välineitä jatkuvasti. Hyvinvointialueen arvot osallisuustyössä tarkoittavat muun muassa sitä, että luotetaan eri tahojen asiantuntemukseen. Luotetaan myös siihen, että asiakas on asiantuntija. Uskotaan, että kun annetaan mahdollisuuksia kehittää, siihen myös tartutaan. Tässä keskeistä on luottamuksen ilmapiiri. Rohkeutta on se, että myös vaikeista asioista kysytään mielipiteitä. Uskalletaan kuulla eri tahoja ja kysytään heiltä mielipiteitä, toteutetaan kokeiluja. Välitetään niin, että todella kohdataan, nähdään ja kuullaan. Välitetään mielipiteistä ja kerätään myös niitä mielipiteitä säännöllisesti. Mahdollistetaan vertaistuki. Oikeudenmukaisuus varmistuu, kun kaikkien ääni saadaan kuuluviin. Erityisesti haavoittuvassa asemassa olevien osallisuutta tuetaan. Koko alueella varmistetaan vaikuttamisen mahdollisuudet eri kanavien kautta. Tässä on kuvattu kokonaisuus päämääristä,
arvoista, tavoitteista ja tärkeimmistä tuotoksista. Visiona on osallisuutta mahdollistava ja tukeva toimintakulttuuri. Kolme tärkeää tavoitekokonaisuutta ovat demokratian toteutuminen, asukkaan hyvinvointi ja asiakaslähtöiset palvelut. Tässä kuvataan sitä, minkälaisia toimenpiteitä eri osallisuuden osa-alueilla suunnitellaan otettavan käyttöön ja miten näitä seurataan ja arvioidaan kolmen tavoitekokonaisuuden osalta. En lähde kaikkia luettelemaan. Tämä tulee tänään verkkosivuille, joten pääsette tutustumaan siihen tarkemmin. Nostoina toimenpiteistä muun muassa osallistuja-vaikuta-sivut, jotka ovat jo olemassa, kehittäjäasiakkaat, henkilöstön kuuleminen, vapaaehtois- ja vertaistoiminta ja asukaspaneelit. Kuhunkin on myös mittarit, joita seurataan. Eri hyvinvointialueen päätöksenteko- ja vaikuttamistoimielimillä, toimialoilla ja viranhaltijoilla on jokaisella omat roolinsa osallisuuden toteutumisessa. Eli mikään toimija tai toiminta ei ole sellainen, joka voisi sanoa, että osallisuus ei kuulu meille, ei ole minun tehtäväni. Osallisuus kuuluu jokaisen tehtävään. Samoin myös sidosryhmien ja kuntien osalta, kunnilla, järjestöillä, yrityksillä ja esimerkiksi koulutusorganisaatioilla on tärkeä rooli siinä, että hyvinvointialueen osallisuus toteutuu. Tässä on vielä kuvattu osallisuuden rakenne hyvinvointialueella, johon on koottu edellä mainitut tahot, joilla kaikilla on oma roolinsa osallisuudessa. Osallisuusohjelmassa on tärkeitä liitteitä, joita en tässä käy yksityiskohtaisesti läpi. Siellä on tavoitteet pähkinänkuoressa, eri ryhmien osallisuuden tavoitteet, on hahmotettu resursseja ja tiedon lähteitä. Valmisteluprosessia on kuvattu, kytkennät muihin ohjelmiin ja vielä osallisuustyön seuranta hyvinvointialueella. Kiitos. Kiitoksia oikein paljon Sirkku Hildén. Ja itse asiassa tässä vaiheessa aika rientää, niin otetaan mukaan vastaamaan kysymyksiin asiakas- ja osallisuuslautakunnan esittelijä Kirsi Kuusinen James. Hän voitte Sirkku ja Kirsi sitten yhdessä vastata kysymyksiä. Kiitoksia, on tullut jo erittäin hyviä kysymyksiä täältä viestiseinän kautta. Ruvetaan niitä ihan juuri purkamaan. Tervetuloa Kirsille mukaan keskusteluun. Ihan kaksi semmoista otetaan kertauksen vuoksi myös, että mikä on asiakas- ja osallisuuslautakunnan tehtävä. Vaikka Sirkku aloittaa siitä. No kyllähän osallisuuteen liittyen se on nimenomaan tämän lautakunnan tehtävä varmistaa, että osallisuustyötä kootaan hyvinvointialueella, se edistyy ja osallisuus toteutuu koko hyvinvointialueella. Hyvä. Ja mites Kirsi sitten, mikä on lautakunnan esittelijän rooli? No lautakunnan esittelijän rooli on vähän nimensä mukaisesti niin kuin valmistella ja esitellä asioita lautakunnan käsiteltäväksi. Ja viime ajat ovat olleet erittäin hektisiä teille molemmille varmasti, kun tätä osallisuusohjelman luonnosta ollaan pistetty yhteen. No sen verran totean, että hyvinvointialueen valmistelu ylipäänsä on nyt kiireisessä vaiheessa ja paljon tapahtuu ja paljon pitäisi saada tehtyä jo ennen kuin hyvinvointialue käynnistyy, mutta siitä se varsinainen työ tosiaan sitten vasta sit lähtee, kun hyvinvointialue on ensin aloittanut edes toimintansa. Kyllä, ja niin kuin mainitsit tuossa esityksessä, että Päijät-Hämeessä ollaan monessa asiassa pitkällä. Hyvä, lähdetään poimimaan edelleen tässä keskustelun tiimellyksessä. Laittakaa meille sieltä viestisenän kautta kysymyksiä Kirsille ja Sirkulle. Ensimmäinen kuuluu näin. Onko hyvinvointialueen osallisuusohjelmassa tärkeämpää saada asukkailta ja asiakkailta näkemyksiä päätöksenteon tueksi ja palveluiden kehittämiseksi, vai onko asukkaiden osallisuuden kokemuksen vahvistaminen merkittävämpi tavoite? No mä sanoisin, että nämä molemmat on sellaisia, että ne ei sulje toisiaan pois, koska ne tukee toisiaan ihan selvästi. Kun me kuullaan, kun me annetaan vaikuttamisen mahdollisuuksia, niin silloin se osallisuuden kokemus myös paranee. Että mä en oikeastaan näe, että voi olla osallisuuden kokemisen parantamista ilman, että me tehdään näitä toimenpiteitä. Kirsi Nyökkälä on samalla linjalla. Joo, olen ihan samaa mieltä siitä, että näin se juuri menee, että molemmat on tärkeitä ja tukevat toinen toistensa. Että, joo, kyllä, juuri näin. Ja tässä kun mietitään Markku Ojasenkin puheenvuoroa ja Susanna ja Riston näkemyksiä, niin kyllä siinä
Ja toi hyvin, Sirkku, myös esiin, tämä osallisuus on niin kuin kaiken tavallaan keskiössä, ja se, siitä sitten taas lähtee monta eri juopaa, jota ei ehkä voi yksitellen vaan edistää, vaan siinä on se kokonainen, jopa tämmöinen systemaattinen verkosto, jos näin voi sanoa. Kyllä, ja jos ajatellaan hyvinvointialueen strategia, missä on vaikkapa talouden tavoite, se, että me tehdään kestävästi, tuotetaan palveluja taloudellisesti, niin sitä ei tapahdu, jos ei meillä saada osallistettua meidän asukkaita, meidän palveluiden käyttäjiä niin, että he voimaantuu ja he sitten myöskin osallistuvat paremmin siihen oman terveytensä edistämiseen. Joo, kyllä. Niin kuin Sirkku tuossa kertokin, että kun hyvinvointialueen päämääränä on hyvinvoiva asukas, niin ei voi olla hyvinvoivaa asukasta ilman tätä osallisuutta. Ja sitten toisaalta siellä on niitä tavoitteita, niin kuin kustannustehokkaat palvelut, vaikuttavat palvelut, niin tässähän tuli myös Riston ja Susannan puheessa se, että kyllä osallisuus on myöskin vaikuttavuuden ihan tämmöinen ydinelementti, että ei voi olla vaikuttavuutta ilman osallisuutta. Että silloin tehdään turhaa työtä, tehdään liikaa tai liian vähän tai tehdään ohi. Että näin se on. Ja sitten mä ottaisin tähän keskusteluun myöskin tämän henkilöstöosallisuuden, että kun strategiassa on tämä erinomainen, Suomen paras julkinen työpaikka, näinköhän se oli muotoiltuna, mutta ei voi myöskään olla paras työpaikka, jos se henkilöstö ole osallinen tässä toiminnan kehittämisessä. Ja se heijastuu myöskin siihen, että asukkaat, asiakkaat eivät saa parasta mahdollista palvelua, jos henkilöstö ei ole osallinen. Että tässä Markku Ojanenkin viittasi tähän asiaan, että osallisuutta on vaikea niin kuin tukea, ja jolle itsekään ole osallinen. Et siinä tulee sellainen kynnys, että kaikkien osallisuus on tärkeä. Kyllä, joo. Otetaan seuraava kysymys osallistujilta katsomosta. Miten varmistetaan, ettei ohjelma jää paperiksi, vaan siitä tulee käytännön tekoja? No tähän viittasin, että se vaatii sitä, että joka ikinen toiminto, kaikki tekeminen, mitä hyvinvointialueella tehdään, niin kaikessa ajatellaan se osallisuus ensin. Millä tavalla se toteutuu? Kyllä, ja nimenomaan se päämääränä se, että se osallisuus, tai tehtävänä, että osallisuus niin kuin läpileikkaa kaiken, niin se, että pienin askelin sitä viedään eteenpäin ja konkretisoidaan tosiaan näillä asiakas- ja asukassuunnitelmilla sitten ensi vuoden puolella vielä, mutta tämä jo, että tämä on keskusteluissa mielessä ja tuetaan tätä, ja tuodaan esiin näitä esimerkkejä, että miten se osallisuus voisi toteutua, ja toteutuukin jo, että tällä hetkellähän tietysti hyvinvointiyhtymässä tehdään jo paljon hyvää osallisuustyötä, että se täytyy tunnistaa ja tunnustaa ja tavallaan niin kuin tällaiset hyvät helmet sieltä ottaa esiin ja vahvistaa niitä, ja tavallaan sitten ja systematisoida, että se tässä on, että niin kuin hyvinvointialueellakin on ollut nyt niin, että hyvinvointiyhtymässä, että on hyviä osallisuuden tällaisia siemeniä, jyväsiä, paljon hyvää tekemistä, mutta se ei ole systemaattista. Eli tässä on niin kuin tavallaan tavoitteena viedä eteenpäin sellaista systemaattista tekemistä ja levittää juurikin näitä hyviä käytäntöjä ja sitten vielä tukea koulutuksin ja muun työn avulla sitä, että näitä asioita saadaan enemmän eteenpäin niilläkin alueilla, missä ne ei vielä ihan niin hyvin toimi. Joo, lautakunta esimerkiksi on saanut esittelyn siitä, että minkälaisia asiakaspalautejärjestelmiä meillä on. Ja niitä on hyvin erilaisia. Ja meidän järjestelmä ei tue tällä hetkellä sitä, että se olisi systemaattista kaikkien toimintojen osalta samanlaista. Ja että olisi joku seurantajärjestelmä, missä me tiedetään, että saako se asiakaspalautteen ja tapahtuuko jotain sit oikeasti siitä palautteesta. Tähän voisi ehkä vielä lisätä sen, että myös pelastuslaitoksella on hyvä asiakaspalautejärjestelmä, että siellä on tämmöinen valtakunnallinen ja siihen pyritään tässä sote-palveluissakin, että olisi valtakunnallinen asiakaspalautejärjestelmä, jota voi toki täydentää niin kuin tämmöisillä paikallisillakin kysymyksillä, teemoilla, mutta että valtakunnallisesti jotenkin yhtenäisellä sapluunalla kaikki keräisivät asiakaspalautetta, niin sitä kohti. Hyvä. Ja oikeastaan seuraava kysymys yleisöltä on oikeastaan relevantti jatkokysymys, eli miten hyvinvointialueen osallisuustyö kytkeytyy, miten kaikkein heikommassa asemassa olevien osallisuus varmistetaan hyvinvointialueella?
No siis omasta näkökulmastani niin se lähtee siitä, että kun kohdataan, he ovat usein palveluiden käyttäjiä hyvinvointialueella ja saattavat olla monenkin palvelun käyttäjiä. Heitä kohdataan monessa eri kohdassa. Niin se lähtee siitä, että kohdataanko heidät, nähdäänkö heidät oikeasti, ovatko he ihmisiä vai palvelun kohteita. Eli se on erittäin ruohonjuuritason toimintaa. Usein heillä on monia ongelmia ja heidät täytyisi kohdata myös kokonaisvaltaisesti, eikä katso, että okei, että nyt on, tässä on polvi, vaan että tässä on ihminen, jolla on monia eri ongelmia, ja ohjata kokonaisvaltaisesti myös sitten erilaisten palveluiden piiriin, kysyä, että mikä hänelle on se tärkein asia, ja ratkaista se ongelma, eikä lähteä siihen, että järjestelmä määrittelee, kuinka hänen ongelma tulisi ratkaista. Joo, tähän liittyy hyvin sitten tähän, oliko se seuraava puheenvuoro, tämä Karolin Tuulan erityisesti. Aasinsilta kysymys seuraavaan puheenvuoroon, joo. Niin on, joo. Että päästään käsittelemään juuri tuota kaikkein haavoittuvimmassa asemassa olevien ihmisten niin kuin osallistamista ja sitä osallisuustyötä. Aika rientää, niin ehkä otetaan seuraava kysymys, saadaan vastattua kaikkiin loistaviin kysymyksiin, on tullut yleisöstä. Miten hyvinvointialueen osallisuustyö kytkeytyy kunnissa tehtävään osallisuustyöhön? No, tämä onkin tosi tärkeä näkökulma, koska hyvinvointia ja osallisuutta ei edistetä muuten kuin yhdessä tekemällä. Mikään yksittäinen henkilö eikä yksittäinen taho saa laajaa osallisuutta aikaiseksi, jos ei sitä tehdä yhdessä. Ja tässä hyvinvointialueen ja kuntien tulee tehdä sitä yhdessä. Meillä on, niin kuin tuossa totesin, niin meillä on hirveän hyviä käytäntöjä kunnista, tämmöisestä vaikkapa kuntalaisten oma Lahti on esimerkiksi Lahdessa tai jossain Sysmässä on ollut järjestöjen kanssa tilaisuuksia ja näin, niin tämmöisiä hyviä käytäntöjä kannattaa kopioida nyt sieltä kunnista hyvinvointialueelle ja hyödyntää niitä ihan häpeilemättä. Ja tehdä myöskin hirveän paljon yhteistyötä, koska asukas on sama. Vaikka nyt tuleekin ikään kuin raja hyvinvointialueen ja kuntien väliin, niin se asukas siellä on ihan yhteinen. Joo, sen vielä ehkä lisään tähän Sirkku hyvään puheenvuoroon siitä, että tämähän on aika uusi tehtävä nyt sote-palveluille ja pelastuspalveluille tämä, että asukkaiden osallisuutta näin määrätietoisesti pyritään vahvistamaan, että kunnissahan tämä on ollut tämä sama lainsäädäntö voimassa jo vuosia, ja siellä on todella nämä paremmat käytännöt tähän, että me ollaan vasta vähän niin kuin harjoittelemassa tätä, että millä kaikilla tavoilla voidaan asukkaiden osallisuutta edistää. Nimenomaan tämmöinen demokratiaulottuvuus ei ole ollut meidän sote-palveluiden vahvuus eikä pelastuspalveluiden vahvuus, mutta nyt se on hyvinvointialueella tehtävänä. Meidän täytyy sitä edistää. Kyllä, ja tuohon oikeastaan viimeinen kysymys. Lisäisin siihen, että tässä kuuluu näin, että puhutte osallistamisesta, mutta toteutuuko silloin aito osallisuus? Niin Sirkku, mä yhteenvetona sun esityksestä, niin voitko vielä nivoa yhteen, että miten sä määrittelisit aito osallisuus käsitteen? No kyllä se on nimenomaan niin, että jos vaan osallistetaan, niin kuin tässä aikaisemminkin Susanna ja muissa puheenvuoroissa on tullut, niin jos vain osallistetaan, niin se on silloin näin näistä. Pitää olla aito vaikuttamisen mahdollisuus, aito mahdollisuus osallistua, tulla nähdäksi ja kuulluksi. Ja kyllä se on siinä ihan jokapäiväisessä elämässä, siinä miten me kunnioitetaan toista ihmistä, miten me kuunnellaan, ihan pysähdytään kuulemaan myös, että kyllä se aito osallisuus on jotain muuta kuin vain osallistaminen. Jos mulla on vielä aikaa, niin sellaisen hienon esimerkin me käytiin asiakasraadissa tämän ohjelman puitteissa Asikkalassa. Ja siellä oli hieno esimerkki minusta siitä, että miten osallisuus on osana sitä niin kuin koko palvelukokonaisuutta. Että siellä on tällainen kuntouttava työtoiminta, ja jossa lähdetään siitä, että siellä mietitään, suunnitellaan se, mitä tehdään seuraavat 3 kuukautta, niin se suunnitellaan yhdessä. Päätetään, minkälaisia ryhmiä siellä jatkossa sitten järjestetään, toteutetaan niitä ryhmiä, ryhmän vetäjänä voi olla työntekijä tai asiakas, kuka on parhaiten asiantuntija, ja sitten arvioidaan myös sitä toimintaa yhdessä. Ja sitten jos mikään näistä ryhmistä ei istu jollekin, jollain on vähän erilaiset tavoitteet sille toiminnalle, niin hänellä voi olla vielä oma projektikin. Mutta että minusta se on niin kuin hienosti siinä tämä osallisuus siinä rakenteessa ja siinä palvelun sisällä,
että se ei ole mitään päälle liimattua, ei mitään näennäistä. Että tämmöisiä hienoja kokemuksia on ja niin kuin malleja on, että mitä voidaan hyödyntää, laajentaa. Kyllä, niin kuin juuri tähän kysymykseen liittyen, että toteutuuko aito osallisuus silloin, niin Sirkku mainitsi, että demokratia ei ole ollut vahvuutta Päijät-Hämeen hyvinvointialueella ja alueella, niin siinä on tekemistä, mutta siinä oli Asikkalasta hyvä esimerkki, että milloin se aito osallisuus toteutuu. Miten muuten vielä nivotaan yhteen niin niitä pääpiirteitä, että miten hyvin tällä hetkellä osallisuus, se aito osallisuus toteutuu Päijät-Hämeen hyvinvointialueella? Meillä on siinä isoja haasteita. Tässä nykytila-analyysissä on todettu, että se aito osallisuus ei tällä hetkellä kaikilta osin. Varmasti joissain palveluissa toteutuu, mutta kyllä meillä on siinä paljon tekemistä. Hyvä. Mutta työ jatkuu entistä voimakkaammin. Mahdollisuuksia on paljon kohti parempaa osallisuutta. Hienoa. Kiitos oikein paljon Sirkku ja Kirsi, että pääsitte tulemaan. Ja oikein mielenkiintoinen esitys oli. Kiitos. Kiitos. Hyvä. Niin, matka jatkuu eteenpäin ja tosiaan seuraavaksi meille astuu lavalle Tuula Karol. Hän tulee kertomaan, miten osallisuus toimii valtavirran laidalla. Tuula avaa erityisen haavoittumassa asemassa oleville alueen asukkaille tehdyn kyselyn tuloksia osallisuudesta. Oikein paljon tervetuloa Tuula. Kiitos. Ja saanko vielä mainita tässä, että lähettäkää nyt sitten Tuulalle esityksen aikana kysymyksiä sieltä viestiseinän kautta, niin pidetään edelleen keskustelua aktiivisena. Meillä on hyvin aikaa sitten sun esityksen lopuksi ottaa kysymyksiä. Hyvä, jes. Joo, mä ajattelin, että voitaisiin lähteä liikkeelle ihan käymällä lyhyesti läpi taustaa osallisuudesta, hyvinvoinnista ja lainsäädännöstä. Ja mä puhun nyt erityisesti sosiaalihuollon näkökulmasta tähän asiaan. Käydään lyhyesti läpi tällaista kyselyä, joka me toteutettiin haavoittuvassa asemassa oleville asiakkaille ja heidän osallisuudestaan ja hyvinvoinnistaan. Millaisia tuloksia kyselystä saatiin ja millaisia jatkosuunnitelmia me ollaan tämän asian edistämiseksi tehty. Lopuksi ehdin vastata muutamaan kysymykseen lyhyesti ja niitä voi tosiaan laittaa sinne skreenioon valmiiksi. No ensinnäkin, miksi meidän kannattaa olla kiinnostuneita osallisuudesta. Osallisuus on niin keskeinen osa hyvinvointia, että siitä tutkimusten mukaan kannattaa olla kiinnostunut. Osalliseksi kokeva ihminen tekee hyvinvointia palvelevia valintoja, kun taas sitten vastaavasti osaton ihminen näkee edessään usein vain riskejä ja kielteisiä asioita. Osallisuutta käytetään jonkin verran tutkimuskirjallisuudessa syrjäytymisen vastakohtana, niin että matala osallisuuden kokemus viittaa siihen, että henkilö on syrjäytymisvaarassa tai kokee itsensä syrjäytyneeksi. Kaikkiaan, kun me ryhdyttiin tätä heikossa asemassa olevien hyvinvointia ja osallisuutta selvittää, niin laajasti perehdyttiin tähän tutkimuskirjallisuuteen, josta löytyy muun muassa sellaisia tietoja, että heikommassa asemassa olevat elää sairaamman ja lyhyemmän elämän kuin korkeammassa asemassa olevat. Ja toisaalta taas sitten osallisuutta edistämällä on mahdollisuus vaikuttaa terveyteen, hyvinvointiin ja turvallisuuteen, kuten tässä edelliset puhujat on jo todennutkin. Toiseksi meidän kannattaa olla kiinnostuneita osallisuudesta sen takia, että niin kuin äsken sanoin, niin osallisuus on keskeinen osa hyvinvointia ja esimerkiksi erityistä tukea tarvitsevien asiakkaiden kohdalla lainsäädäntö velvoittaa meitä seuraamaan heidän hyvinvointiaan ja edistämään sitä. Eli sosiaalihuoltolain 8. pykälän mukaan meidän tulee tuottaa tietoa erityisen tuen tarpeessa olevien asukkaiden hyvinvoinnista, ja meidän tulee erityisesti kiinnittää huomiota näiden henkilöiden tarpeisiin ja toivomuksiin, kehitettävä sitten heidän palvelujaan ja poistettava epäkohtia, ehkäistävä niiden syntymistä. Ja sosiaalihuoltolain soveltamisoppaassa todetaan, että erityistä tukea tarvitsevilla henkilöillä itsellään on paras asiantuntemus niiden itsensä koskevien palvelujen kehittämiseen, mutta toisaalta heillä on suuria vaikeuksia saada näitä kokemuksia ja mielipiteitään kuulluksi. Sosiaalihuoltolaki on ollut vuodesta 2014 asti voimassa ja hiukan on selvitetty sitä, että miten tämä 8. pykälä toteutuu ja todettu, että noin 11% kunnista erään tutkimuksen mukaan tämän selvityksen perusteella edes osittain toteuttaa tätä. Eli tätä ei ihan systemaattisesti ole otettu käyttöön. Mutta Päijät-Hämeessä me nyt sitten ensimmäisen kerran tänä vuonna ajateltiin, että tehdään tälle asialle jotain.
ja toteutettiin erityisen tuen tarpeessa oleville alueen asukkaille kohdennettu hyvinvointikysely. Me tehtiin se niin, että jalkauduttiin viime keväänä ja alkukesän aikana niihin palveluihin, joissa erityisen tuen tarpeessa olevia asiakkaita ja ihmisiä kohdataan. Ja saatiin tällä menetelmällä kerättyä aineisto, jossa on lähes 150 vastausta. Ja meillä oli tosiaan tavoitteena tätä selvitystä, kun ryhdyttiin tekemään, niin se, että voidaan vastata tähän sosiaalihuoltolain 8. pykälän vaatimukseen ja edellytykseen. Mutta toisaalta haluttiin myös täydentää kuvaa asukkaiden hyvinvoinnista ja osallisuudesta. Et me oltiin aiemmin toteutettu 21 vuonna avoimena nettikyselynä tämmöinen hyvinvointikysely Päijät-Hämeen alueen asukkaille. Ja siihen tuli hyvin vastauksia, yli 1200 vastausta. Mutta siinä vastaajissa oli yliedustettuina keski-ikäiset, työssäkäyvät, korkeasti koulutetut ja naiset. Ja tätä tietoa haluttiin sitten tosiaan täydentää ja tavoittaa myös niitä vastaajia, jotka ei ollut siihen avoimeen nettikyselyyn vastannut. Lisäksi haluttiin nostaa esiin kokemuksia ja palvelujen kehittämistarpeita, häiriöitä, kipupisteitä ja puutteita. Ja sitten myös tuottaa tietoa hyvinvointialueen valmistelun tueksi ja rakenteellisen sosiaalityön kehittämiseen. Kaikkiaan tässä kohdentamisessa onnistuttiin hyvin, eli tyypillinen vastaaja siihen meidän jalkautumalla toteutettuun kohdennettuun kyselyyn oli lahtelainen, lähiössä yksin asuva 25-44-vuotias suomenkielinen mies. Tosi tämä sukupuoli jakautui aika tasan, että miehiä oli 52% vastaajista. Ja tyypillinen vastaaja on käynyt ammattikoulun, on työttömänä ja työttömyys hänellä on kestänyt tyypillisesti yli 24 kuukautta. Molempiin kyselyihin, eli siihen alkuperäiseen nettikyselyyn ja sitten tähän kohdennettuun kyselyyn, oli upotettu osallisuutta mittaava osallisuusindikaattori, jonka THL on kehittänyt. Tämä indikaattori on tieteellisesti validoitu ja sen on todettu toimivan oikein hyvin siihen osallisuuden mittaamiseen. Ja tässä näkyy tämän indikaattorin väittämät. Eli tämä on hyvin semmoinen kansankielinen, helppotajuinen, helppokäyttöinen ja myös helposti tulkittava ja analysoitava mittari. Eli tässä on 10 väittämää, joihin vastaaja vastaa asteikolla täysin eri mieltä tai täysin samaa mieltä tai sitten jotain siltä väliltä. Miltä se osallisuus Päijät-Hämeessä sitten näyttää? Tämän osallisuusindikaattorin tulos on sellainen, että se on pisteluku, joka voi olla mitä tahansa 0 ja 100 pisteen välillä. Jos vastaa kaikessa olevansa eri mieltä, niin silloin on täysin 0 pistettä, ja jos kaikessa on samaa mieltä, niin sitten se on se täydet 100 pistettä. Eli mitä korkeampi pisteluku, sitä korkeampi se osallisuuden kokemus. Ja tuossa ylhäällä näkyy alkuperäisen hyvinvointikyselyn osallisuusindikaattorin pisteluku, eli se oli 74,5. Ja aika odotetusti kohdennetussa kyselyssä osallisuusindikaattorin pisteet jäi alemmaksi kuin siinä alkuperäisessä. Eli tämän kohdennetun kyselyn pisteluku oli 67,5. Mutta sitten kiinnostavalla tavalla muutamissa yksiköissä, eli tässä nämä ylimmät toipuvien päihderiippuvaisten kohtaamispaikka ja ehkäisevän päihdetyön kohtaamispaikka, niin niissä se osallisuuden kokemus oli jopa vahvempaa kuin siinä alkuperäisessä kyselyssä. Ja tätä me vähän ollaan mietitty, että mistä tämä voisi kertoa ja miten me voitaisiin niin kuin lisätä tämän tyyppistä yhteisöllisyyttä, jos tämä yhteys tähän osallisuuden kokemukseen on näin vahva. Näille kahdelle kohtaamispaikalle on yhteistä se, että ne on ihmiset itse perustanut ihan omiin tarpeisiinsa, ja se kohtaaminen on semmoista yhteisöllistä, vapaamuotoista, että paikkaan voi tulla ja sieltä voi lähteä tai olla menemättä, jos siltä tuntuu.
Ja toinen mielenkiintoinen juttu tässä pisteluvussa oli toi mielenterveyskuntoutujien kolmannen sektorin palvelu, jossa osallisuuden kokemus jäi hyvin alhaiseksi. Eli siellä pisteluku oli 58. Katsotaan sitä sitten vähän tarkemmin. Tämä on nyt mahdollisesti vähän vaikeasti hahmottuva dia, mutta osallisuusindikaattori siis muodostuu niistä väittämistä, joiden kanssa ollaan täysin samaa mieltä tai täysin eri mieltä tai jotain siellä välillä. Tuolla oikealla ylhäällä näkyy alkuperäisen hyvinvointikyselyn vastaajien top kolmonen, eli ne väittämät, ne kolme väittämää, johon vastaajat oli kaikista eniten samaa mieltä. Ja siellä korkealle nousi tällaiset väittämät, kun olen tarpeellinen muille ihmisille ja tunnen, että elämälläni on tarkoitus. Mutta siinä alapuolella mielenterveyskuntoutujien osallisuutta mitanneet pisteet, niin just nämä kaksi kohtaa olikin ne kaikista huonoiten toteutuvat täällä mielenterveyskuntoutujien kohdalla. Tuossa vasemmalla näkyy kohdennetun kyselyn kaikki 147 vastaajaa. Siellä asiat oli hiukan paremmalla tolalla, vaikkakaan ei niin hyvällä mallilla kuin mitä oli siinä alkuperäisessä kyselyssä. Erityisen huomionarvosta tässä oli mun mielestä se, että täällä mielenterveyskuntoutujien palveluissa täysin samaa mieltä olevien osuus oli hyvin matala näiden kohdalla, että tunnen, että elämälläni on tarkoitus. Yksikään vastaaja ei ollut tämän väittämän kanssa täysin samaa mieltä. Kuulun itselleni tärkeään ryhmään tai yhteisöön. Yksikään vastaaja ei ollut täysin samaa mieltä. Olen tarpeellinen muille ihmisille. Yksi vastaaja oli täysin samaa mieltä. Täytyy toki muistaa, että tämä otos on hyvin pieni. Tässä oli vain 14 vastaajaa tässä palvelussa. Ja sitten toisaalta myös se, että tietyt sairaudet voi sinänsä aiheuttaa ihmisellä näköalattomuutta tai toivottomuutta, ja se todennäköisesti tähän vaikuttaa. Mutta tämä oli silti hyvin semmoinen pysäyttävä havainto tässä kyselyssä. No, muita havaintoja ja jatkoselvitystarpeita, mitä tästä kyselystä nousi, oli siis tämän mielenterveyskuntoutujien palveluissa hyvin matala osallisuuden kokemus, mutta tällä tutkimusasetelmalla me ei saatu selville, että onko se osallisuus kuitenkin lisääntynyt sen palvelun aikana. Todennäköisesti on, eli osallisuus olisi ollut vielä matalammalla tasolla, jos olisi mitattu sitä ennen palvelun alkua. Samoin tuolla sosiaalihuoltolaissa puhutaan osallisuudesta niin, että kaikkien sosiaalipalvelujen tavoitteena on osallisuuden edistäminen. Ja sosiaalihuollon palveluissa me toki oletetaan, että ne palvelut toimii siihen suuntaan, mutta ei me ihan oikeasti tiedetä, koska me ei ole koskaan sitä mitattu. No, sitten tuossa on muutama havainto vähän irrallaan siitä osallisuudesta, että mitä tässä kohdennetussa kyselyssä muuten saatiin selville. Eli näillä vastaajilla taloudellinen tilanne aiheuttaa hyvin paljon huolta ja köyhyyden kokemus on vastaajien keskuudessa hyvin yleistä. Noin puolet vastaajista on joutunut tinkimään ruuasta, lääkkeistä tai lääkärissä käynneistä rahan puutteen takia viimeisimmän vuoden aikana. Koko väestön kattaneissa kansallisissa tutkimuksissa osuus on noin 18%. Myös koronapandemian vaikutuksia kyseltiin näiltä vastaajilta ja todettiin, että heillä hyvinvointi on pandemian aikana heikentynyt, kun esimerkiksi palveluja on suljettu. Eristäytyminen ja yksinäisyys on lisääntynyt ja vastaajien mielenterveys on heikentynyt. Toisaalta oli myös paljon niitä vastaajia, jotka kertoivat, että heidän tilanteelleen ei ole tapahtunut mitään. He ovat eläneet hyvin pientä ja eristäytynyttä elämää jo ennen pandemiaa. Mutta tästä vastaajien vastauksista löytyi paljon myös onnenaiheita, kun niitä kyseltiin. Eli vastaajille oli onnea tuottanut toiset ihmiset, luonto, eläimet, työ, tekeminen, ruoka ja tulevaisuudesta haaveileminen. Toisaalta oli myös niitä vastaajia, joilla onnenaiheita ei ollut lainkaan. Yksi sitaatti tässä niistä vastauksista on, että en näe valoa elämässä, samaa epätoivoista sitkeilyä.
Ja yksi asia, joka oikeastaan näihin vastaajiin ei liity, mutta jota analyysiä tehdessä mietin paljonkin, oli se, että me nähdään osallisuus usein semmoisena niin kuin positiivisena asiana. Ja halutaan sitä niin kuin positiivista osallisuutta edistää, mutta oikeastaan osallisuus voi olla myös semmoista yhteiskunnan kannalta ei-toivottua, tuhoavaa ja poissulkevaa. Esimerkiksi osallisuus katujengeissä tai jossain kultissa tai jengissä voi olla sellaista, että ihmiset kokee hyvin vahvaa yhteenkuuluvuutta, mutta se osallisuus on sellaista, mitä niin kuin me välttämättä ei kovasti haluta edistää. No, selvitystyö tehtiin tosiaan ensimmäistä kertaa täällä Päijät-Hämeen alueella ja kohdattiin monenmoisia haasteita sitä tehdessä. Oltiin vähän käsitteiden kanssa hakusessa, että erityisesti tämä erityisen tuen tarve osoittautui hankalaksi käsitteeksi ja ei se kuvaa lopulta näitä 150 kyselyn vastaajaa. Todennäköisesti me tavoitettiin hyvin paljon myös erityisen tuen tarpeessa olevia alueen asukkaita, mutta kaikkia vastaajia ei voi erityisen tuen tarpeessa oleviksi määritellä niin sosiaalihuoltolain tarkoittamalla tavalla. Kaikkien tuen tarpeita ei ole edes arvioitu. Toinen haaste on se, että tämän koko selvityksen ulkopuolelle jäi ne henkilöt, jotka ei ole minkään palvelujen piirissä, eli ne kaikista heikoimmassa asemassa olevat. Tämän kohderyhmän tavoittaminen olisi tarkoittanut jalkautumista kaduille, ja silloin kyselyn olisi pitänyt olla erittäin lyhyt ja simppeli. Kolmas haaste koskee sitä, että lahtelaiset vastaajat oli tästä toteuttamistavasta johtuen yliedustettuna näissä vastaajissa. Eli muissa kunnissa oli huomattavasti vähemmän semmoisia jalkautumiseen soveltuvia palveluita. Ja sitten taas yksittäisten vastaajien tavoittaminen esimerkiksi kotikäynneille jalkautumalla, niin se ei ollut nyt ainakaan näiden resurssien puitteissa mahdollista. No, toisaalta me ei myöskään tavoiteltu maantieteellistä kattavuutta, vaan tavoiteltiin niin kuin erityisen tuen tarpeessa olevia asiakkaita ja asukkaita. Ja tämä on yleensä useinkin tutkimuksissa se hankaluus, että näitä heikoimmassa asemassa olevia ryhmiä on hankala saavuttaa kustannustehokkaasti. Edellä kuvatut haasteet ja kehittämistarpeet, niihin nyt sitten pureudutaan tarkemmin jatkossa. Kaikkiaan selvitys tuottaa joka tapauksessa tietoa sellaisten asukkaiden hyvinvoinnista ja osallisuudesta, jotka jää avointen nettikyselyjen ulkopuolelle. Ja jatkosuunnitelmana meillä on, että me nyt tämän vuoden aikana vielä tässä jalkautetaan nämä tulokset niihin yksiköihin, joista aineisto on kerätty. Jatketaan tätä kehittämistyötä. Jatkossa toteutetaan vastaava selvitys aina parin vuoden välein. Ja ensi vuodelle ollaan haettu rahoitusta hankkeelle, jossa voitaisiin paremmin pureutua näihin kysymyksiin, joihin nyt ei saatu vastausta, eli siihen osallisuuden mekanismeihin ja siihen, että miten se osallisuus palvelujen avulla niin kuin lisääntyy ja miten siihen on mahdollista vaikuttaa. Ja siihen ollaan haettu rahoitusta ensi vuodelle ja ollaan varovasti jo vihreitä valoa meille on näytettykin. Lisäksi meillä on tekeillä valmisteilla erilaisia selvityksiä, jatkoselvityksiä osallisuudesta ja vastaajien onnellisuuden aiheesta ja sitten tämmöinen gradututkielma. Aiemmin Kirsiltä ja Sirkulta kysyttiin, että miten haavoittuvassa asemassa olevien osallisuutta voi edistää. Tässä on muutamia esimerkkejä Päijät-Hämeestä, että miten sitä voi tehdä. Yksi vastaus on se, että palvelut pitää olla muutakin kuin digiä. Meillä on tässä, tämä nyt ei ole päijäthämäläinen esimerkki, vaan tämä oli siis tarina siitä ulkomailta Suomeen palanneesta perheenäidistä, jolla ei ollut verkkopankkitunnuksia ja joku TV-ohjelma tässä hiljattain syksyllä, jossa hän kertoi, miten vaikeaa se elämä on. Hän oli kuitenkin hyväosainen, työssäkäyvä, niin kuin menestyvä ihminen ja tyypillisemmin ihmiset, joilla verkkopankkitunnuksia ei ole, on niitä, joilla ei ole, ei ole ehkä sitten muutenkaan elämänhallinta ihan kunnossa. Ja se vaikeuttaa elämää hyvin paljon ja sen takia me tarvitaan paljon muitakin kuin digipalveluita.
Ja sitten tuolla vasemmalla näkyy kohtaamispaikat, eli nyt tämän selvityksen perusteella vaikuttaa siltä, että nämä omaehtoiset kohtaamispaikat vahvistaa sitä osallisuuden tunnetta hyvinkin vahvasti, niin tarvitaan niin kuin jotain tukea tämän tyyppisten palvelujen kehittämiseen, että ihmiset voi itse auttaa itseään. Tarvitaan myös dialogia ja erilaisia tapahtumia. Kyllä meidän pitää pitää kaikki mukana. Tässä on lopuksi kirjallisuutta ja niitä tutkimuksia ja tilastoja, joihin tässä viittasin. Kiitos Tuula, Karoli. Mainitsen tässä välissä, että tietenkin tämä webinaari tulee nähtäväksi Päijät-Soten YouTube-kanavalle, eli kaiken tämän voi nähdä sieltä sitten, vaikka kirjallisuutta, jos haluaa sieltä poimia, niin voi mennä sitten YouTuben kautta hakemaan lisätietoa ja katsoa vaikka näitä hienoja esityksiä uudelleen. Hyvä, kiitoksia. Tullut pari kysymystä jo Tuulalle. Mennäänkö suoraan vaan asiaan? Tuossa mainitsitkin jo jatkosuunnitelmista ja miten mennään, mutta kysymys kuuluu, miten jatkossa aiotaan toimia kyselyn suhteen, että saadaan vastauksia laajasti erilaisilta ja eri paikoissa asuvilta ihmisiltä? Joo, hyvä kysymys. Tämä oli tosiaan yksi meidän jatkokehitystarpeista. Että meillä oli tosi näppärät sosionomi-opiskelijat tässä tutkimusryhmänä avustamassa tässä aineiston keräämisessä. Ja me kyllä jatkossa tullaan kiinnittämään huomiota siihen, että saadaan monipuolisemmin vielä näitä vastauksia. Ja tänä keväänä se tuli opiskelijoille ja oppilaitokselle vähän yllätyksenä, mutta seuraavalla kerralla me pystytään huomattavasti paremmin suunnittelemaan se etukäteen ja keräämään semmoinen tutkimusryhmä, joka sitten laajemmin jalkautuu myös ympäristökuntien palveluihin. Hienoa. Mikä voisi olla jokin tosi konkreettinen käytännön esimerkki siitä, miten tällaisen kyselyn tuloksia viedään alueen asukkaiden hyväksi? Konkreettinen esimerkki. No varmaan tästä kyselystä nyt jäi mieleen päällimmäisenä mielenterveyskuntoutujien palvelut. Tässä oli nyt vaan käsitelty tätä kyselyä osallisuuden näkökulmasta, mutta kaikkiaan siellä näkyi hyvin paljon sen tyyppistä osattomuutta, että ihmisillä oli palvelutarpeita, erityisesti mielenterveyspalveluihin liittyen, mutta heillä oli myös paljon kokemuksia siitä, että ne palvelutarpeet ei tule kohdatuiksi ja he ei ole saanut palvelua, tai jos on saanut, niin palvelu on ollut riittämätöntä. Eli tämä mielenterveyskuntoutujien matalan kynnyksen palvelujen kehittäminen nousee kyllä vahvasti sieltä, kun kysytään näiltä asiakkailta tai haavoittuvassa asemassa olevilta itseltään, että mitä he arkeensa tueksi tarvitsisivat, niin se nousi sieltä yhtenä. Ja tietysti toisena, mikä oli niin kuin semmoinen hyvin positiivinen asia, oli se, että ne kohtaamispaikat, joita ihmiset on itse perustanut, ja jossa he niin kuin vapaamuotoisesti toisiaan tapaa ja tukee toinen toisiaan, tämmöinen vertaistuellinen toiminta, niin kyllä meidän siihen kannattaisi varmaan panostaa ja vahvistaa sitä. Homebasea. Esimerkiksi Homebase, erinomainen esimerkki. Joo, siitähän oli hienoa käytännön esimerkkiä viime webinaarissa, kun puhuttiin vaikuttavuudesta ja toimintamalleista. Tämä oli kyllä itsellekin, kun kuuntelin esitystä, niin jäi juuri mietityttämään tuo niin kuin positiivinen, että kun on toipumia päihdekuntoutuja tai sitten ennaltaehkäisevää näitä, niin se vertaistuki, mistä Markku Ojonenkin itse asiassa mainitsi, kokemusasiantuntijuuden ja sen niin kuin hyödyntäminen. Eli tässä pitäisi vielä ehkä pystyä niin kuin systemaattisempaan työhön. Tässä riittää meillä vielä tekemistä, kyllä. Hyvä. Kun puhuttiin tästä, yksi osallistuja kysyi tästä aidosta osallisuudesta, niin nyt kun nivotaan yhteen tätä kyselyä ja kaikkea sitä kokemusta ja oppia, mitä olette saanut siitä, niin mä oikeastaan vähän kääntäisin sen, että miten sun mielestä niin kun summa summarum, että miten hyvin tämä aito osallisuus toteutuu kaikkein haavoittuvimmassa asemassa olevien kohdalla? No se vähän riippuu siitä, mistä näkökulmasta sitä katsellaan, sitä asiaa. Eli varmaan me ollaan niin kuin ainakin joissain kohdissa ihan hyvällä mallilla siinä niin kuin asiakasosallisuudessa. Et meillä on ainakin pyrkimys siihen, että asiakkaat on osallisena siinä omassa asiassaan ja omassa palvelussaan. Ja asiakkaat osataan nykyään ottaa uudella tavalla mukaan siihen omaan palveluunsa, esimerkiksi niin, että tehdään osallistavaa kirjaamista yhdessä asiakkaan kanssa, eikä enää niin, että viranomainen siellä näpsyttelee itseksensä koneen takana. Mutta sitten niin kuin sosiaalihuoltolain
tarkoittamana käsitteenä. Osallisuus on vahvasti myös sen tyyppistä osallisuutta, mistä Ojanen äsken puhui. Eli niin kuin semmoista tunnetta siitä, että kuuluu johonkin, on hyväksytty ja niin kuin saa olla osana sitä yhteiskuntaa ja yhdessä sitä rakentamassa. Niin mainitsit tuossa juuri tämän, että osallisuus voi olla jopa negatiivinen ilmiö, kun puhutaan, että osallisuuden tunne löytyy siitä jengitoiminnasta tai ihan suoranaista laittomasta toiminnasta. Ja tästähän me paljon ollaan valitettavasti viime aikoina luettu kansallisellakin tasolla, ennen kaikkea Helsinki, Tampere, ehkä Turkukin näistä jengi-ilmiöistä. Ja sitten on puhuttu tästä, että olemmeko tämän Ruotsin tiellä nyt, että tämä haitallinen osallisuus vaan lisääntyy meillä. Mitä ajatuksia herää näin Päijät-Hämeen kontekstissa? No, Päijät-Hämeessä esimerkiksi jotain katujengityyppisiä ei taida olla. Tosin en ole ihan paras asiantuntija tätä asiaa arvioimaan, mutta tämä on tietysti asia, jossa meidän kannattaa olla hereillä, että minkä tyyppistä osallisuutta me halutaan edistää. Toisaalta on sitten myös semmoisia ihan viattomiakin esimerkkejä. Esimerkiksi puhutaan syrjäytyneistä nuorista, niin sitä vähän ehkä turhan usein katsotaan sieltä palvelujärjestelmän näkökulmasta, että nuori on syrjäytynyt silloin, jos hän ei ole työssä, eikä koulutuksessa, eikä työharjoittelussa. Ja hän on silloin, hän ei ole osallisena, hän on syrjäytynyt ja me oletetaan, että hänellä ei ole kovin vahva tämä osallisuuden kokemus. Mutta sitten kun on tutkimuksia, joissa näiltä nuorilta itseltään on kysytty, niin heillä on hyvin vahvoja osallisuuden kokemuksia. Esimerkiksi internetin peliyhteisöt, joissa niin kuin kansainvälisissä verkostoissa pelataan erilaisissa porukoissa. Ja se ei ole oikeastaan tuhoavaa eikä poissulkevaa, kuten vaikkapa joku katujengi voisi olla. Mutta ei se ole myöskään niin kuin sitä sen tyyppistä, mitä me viranomaisina halutaan edistää. Että se on jotain siinä välillä. Että se on ihan hyvä juttu. Se on vain eri asia kuin mitä me halutaan. Niin, kulttuurikehittyjä, kun puhutaan vaikka nyt tästä aito osallisuuskäsitteestä, niin sen ympärillä on paljon tapahtuu koko ajan, missä pitää olla ammattilaisten hereillä, että kun yhteiskunta muuttuu teknologian vetämänäkin usein. Niin. Markku Ojanen puhui myös omassa puheenvuorossaan niistä niin kuin perinteisistä tavoista ja sitten tästä modernista tavasta, niin ehkä me ollaan sitä uutta vähän etsimässä. Niin, isoja muutoksia on tullut tässä meidän ihmisten yhteisöissä, kun katsotaan sieltä perinteisistä, niin kuin näistä hierarkisistakin niin kuin yhteisöistä katsoen. Juuri näin. Hyvä, kiitos Tuula, Karoli, ja ei mitään muuta kuin tsemppiä tärkeää sen työhön ja niihin seuraaviin askeliin tässä osallisuustyössä. Kiitos. Hyvä, kiitoksia tästä osiosta kaikille. Nyt on aika pitää pieni breikki ja sitten me jatketaan meidän HYTE-webinaarin viimeisen osion merkeissä. Luvassa kaksi erittäin mielenkiintoista puheenvuoroa, mutta nyt 5 minuutin breikki nähdään ihan kohta. Kiitos. Nyt mennään. No niin, tervetuloa takaisin. Viimeinen osio lähtee meidän 4. ja vuoden viimeisestä HYTE-webinaarista. On ollut tähän mennessä aivan loistava sessio ja erinomaisia puheenvuoroja. Tosiaan mainitsen, että jos joku osio jäi katsomatta tai haluat palata siihen, niin tämä löytyy Päijät-Soteen YouTube-kanavalta aivan pian. Laitetaan se sinne sitten tallenteena tämän päivän jälkeen. Hyvä, mutta nyt on vielä kaksi aivan äärimmäisen mielenkiintoista ja tärkeää puheenvuoroa luvassa. Seuraavaksi Avainsäätiön työhön lähdetään perehtymään Virpi Hämäläisen johdolla. Hän on ohjaaja Avainsäätiössä. Tervetuloa. Kiitos. Ja tietenkin tärkeänä, että päästään kuulemaan, että miten teidän asiakkaat on kokenut tämän osallistamistyön. Kyllä, tämä on se tärkeä juttu meillä tänään. Hyvä, kiitos. Joo, tosiaan tuon terveisiä sieltä meiltä Avainsäätiöltä ja Avainsäätiö on kolmannen sektorin toimija ja meidän tehtävänä on edistää eri tavoin tukea tarvitsevien osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuuksia. Se on se meidän ydintehtävä. Me toimitaan tällä hetkellä Lahdessa, Hämeenlinnassa ja Forssassa. Ja meillä on erilaisia työelämään ohjaavia palveluja. Sitten meillä löytyy puhevammaisille tulkkipalvelua ja yhteisön ohjauspalveluja ja nuottivalmennusta. Ja sitten Veikkauksen tuella monia eri ryhmämuotoisia toimintoja. Yksi on tämmöinen Ruutuystävät, joka on ikäihmisille suunnattu toiminta, eli on tämmöinen verkkokahvila-kohtaamispaikka. Ja nuorille, alle 30-vuotiaille, meillä on poveria-toimintaa, ja meidän nuoret on työ- ja koulutuselämän ulkopuolella olevia nuoria, joilla on erilaisia haasteita sitten elämänhallinnassa ja sosiaalisissa taidoissa.
Ja Poveriassa ennen kaikkea on se sosiaalisuus se tärkein juttu. Eli meille tulee nuoria, joilla on esimerkiksi kiusaamiskokemusta tai jollakin tavalla semmoinen ihmisten kanssa toimiminen tuntuu hankalalta tai on huonoja kokemuksia siitä, että miten pärjää ryhmätilanteissa ja ihmisten kanssa. Meidän Poveria-kurssit kestää 5 kuukautta. Ja Poverian rinnalle meille on sitten tullut tämmöinen samankaltainen toiminta, toiveeksi todeksi kurssit, joka on sitten tarkoitettu yli 30-vuotiaille. Ja tämä on tullut tavallaan sille toiveesta, että miksi yli 30-vuotiaat ei pääse samankaltaiseen palveluun, mutta nyt se on meillä mahdollista. Ja sitten uusimpana viime keväänä meillä on alkanut tämmöinen digittämöhanke, missä sitten yhdessä ryhmässä otetaan vähän digitaitoja haltuun ja tutustutaan älylaitteisiin. Ja digittämö myös kehittää tämmöistä niin kuin harrasteryhmätoimintaa sitten meidän osallistujien toiveiden pohjalta. Mä oon itse toiminut Poveria-ohjaajana vuodesta 2016, eli ihan sen Poverian alkutaipaleesta alkaen. Ja mulla on tässä vuosien varrella tullut paljon semmoisia hirveän hyviä kokemuksia siitä, että mitä semmoinen niin kuin hyvä ryhmäkokemus voi meidän nuorelle tuottaa, että minkälaisia asioita hän siitä saa. Että miten se, kun se itseluottamus vahvistuu ja tulee semmoinen uskallus ja rohkeus lähteä siitä meiltä eteenpäin. Mutta mä haluan lukea teille muutaman meidän viime kevään nuorilta heidän antamiaan palautteita ryhmän jälkeen, että mitä hän on se meidän toiminnasta saanut. Ja he on kertonut näin. En enää ajattele, että ihmiset luulevat minua tyhmäksi. Olen sosiaalisempi, iloisempi ja suhtaudun tulevaisuuteen toiveikkaasti. En ole niin avuton kuin luulin. Ajatukseni itsestäni ovat muuttuneet. Haluankin olla muiden ihmisten kanssa tekemisissä. Olen ehkä hieman anteeksiantavempi. En ole enää niin ilkeä itselleni omista jaksamattomuudestani. Pääsin kokeilemaan uusia asioita ja sain ilon vanhoista takaisin. Tuntuu, että minun kiinnostukseni kohteet ovat myös tärkeitä ja arvokkaita. Sain tulevaisuudelle mahdollista suuntaa ja tunnen itseni tärkeäksi. Ja nämä ajatukset on kyllä sellaisia, mitkä meillä siellä aika usein toistuu nuorten palautteesta, että hyvin tämän samankaltaisia he kertoo meiltä saaneensa. Mutta toki sitten on osa nuoria, jotka jää sen osallisuuden kynnykselle, eli se kurssitaival ei koskaan pääse alkamaan tai ja jostain syystä jää kesken. Ja se on ehkä meille ohjaajille siellä se haaste ja mietinnän paikka, että miksi näin ja mitä sille asialle voisi tehdä. Mutta heillä on paljon, tai me ajatellaan näin, että yksi syy on ne huonot kokemukset. Koulukiusaaminen on siellä tosi vahva tausta ja tavallaan se, että on niin huonoja kokemuksia, niin ei uskalla lähteä kokeilemaan enää uudestaan, että jos käykin yhtä huonostikin ennen. Ja toki semmoinen jaksamattomuus ja ne muut haasteet siellä elämässä niin tuottaa sitä, että ei pysty lähtemään toimintaan mukaan. THL:n sivuilta löytyy 24 tämmöistä apukysymystä, jolla voi pohtia, että edistääkö toiminta osallisuutta. Ja mä ehkä ajattelen, että siellä kuvatut 4 asiaa toimii tosi hyvin meilläkin. Eli ennen kuin tie osallisuuteen saadaan auki, ihmisen tulee ensin tulla löydetyksi, kunnioittain kohdatuksi, vuorovaikutukseen innostetuksi ja toimintaan saatetuksi. Ja mä ajattelin, että jos nämä 4 asiaa on nuoren kohdalla toteutunut, niin silloin se nuori löytyy meiltä Poverian kurssin aloittamispäivänä ja hän uskaltaa sen kynnyksen yli astua. Mutta me ollaan tehty tätä tilaisuutta varten meidän Poverian nuorten kanssa ja sitten Katja tuolta Toiveesta todeksi -kurssilta, joka kävi viime keväänä kurssin, niin on halunnut kertoa videolle vähän heidän ajatuksiaan ja heidän taivaltaan. Katja kuvaa siinä, että mikä se hänen lähtötilanteensa on ja kertoo, että mitä hän kurssilta on saanut ja minkälainen hänen kurssikokemuksensa oli. Ja sitten vähän kuvaa, että mikä se tämän hetken tilanne hänen elämässään on. Meidän Poverian nuorten kanssa me keskusteltiin vähän tätä osallisuuteen sivuavia kysymyksiä ja he sitten kertoi omia ajatuksiaan siitä. Löytyy sieltä videolta. Ja näistä nuorista 3 on sellaisia, jotka tällä hetkellä toimii meidän perjantai pajoissa vertaisohjaajina, eli he ovat jatkanut Poveria elämää sitten olemalla siellä vertaisia muille uusille nuorille. Ja heidän kanssaan sovittiin, että videoilla ei tarvitse omalla naamalla esiintyä, niin senpä takia osa heistä sitten selin kameraan, mutta sovittiin, että tärkeintä on se heidän ajatusten kuuleminen ja äänen kuuleminen. Ja 2 nuorista on sellaisia, jotka Poveria-kurssin jälkeen kävi sitten meidän digittämökurssin ja osallistui vielä siihen sitten meidän toiminnassa.
Sitten ennen kuin lähdetään video pyörimään, niin sen verran selvennän vielä, että nuoret puhuu siinä projektissa siinä videolla, ja se tarkoittaa meillä Poveria-kurssilla semmoista kurssin yhteistä projektia, minkä he tekevät sitten kurssin loppuvaiheessa. Eli siinä he yhdessä päättää, että mille kohderyhmälle he haluaa tehdä jotain hyvää. He yhdessä suunnittelee sen alusta asti ja toteuttaa tämmöisen pienimuotoisen projektin. Esimerkkinä meillä on tulossa tässä ennen joulua kaksi tämmöistä pop-up-kahvilaa, jossa nuoret haluaa kerätä sitten Päijät-Hämeen eläinsuojeluyhdistykselle varoja. Se on yksi projektiesimerkki. Mutta nyt annetaan meidän kurssilaisille puheenvuoro. Kiitos. Sanonko mä nyt niinku, hei, olen Katja? Kyllä varmaan. Hei, olen Katja ja kerron nyt kokemuksistani Avainsäätiön toiveista todeksi kurssista, jossa olin keväällä 2022. Mitä teidän arjessa on semmoista, mistä te ette haluaisi luopua? Oma kodin rauha, että ehkä semmoinen, mitä kotona puuhailee yksin, saa tehdä omassa rauhassa, just oman mielen mukaan asioita, niin ehkä se on se pääasia. Hyvä ruoka, sitten tutkimuksen aiheet ja sitten metallimusiikki. Joo. Ehdottomasti. Edeltävä loppuvuosi oli ollut rankka ja vuoden vaihteessa lääkäriä tavatessa itkin jälleen uupumustani. Ennen kuin tulin toiveista todeksi kurssille, olin jäänyt työstäni pitkälle sairauslomalle uupumuksen ja masennuksen takia vuonna 2016. Tai jos ei ole tietenkään missään töissä sillä hetkellä, niin jotain konkreettista tai rakentavaa tekemistä. Ja sitten arjessa on tosi tärkeää, että olisi jotain rutiineita, ettei sitten vaan jää kotiin mököttämään. Tilanteen hieman rauhoituttua ja sairaanhoitajan ehdotuksesta sekä hänen avustuksellaan järjestimme etätutustumisen toiveista todeksi kurssin ohjaajien kanssa. Mä muistin, että mua pelotti se, että kuinka kauan se kestää. Siinä kohtaa tuntui jotenkin, että apua, miten mä pystyn sitoutumaan näin pitkäksi aikaa. Ja niin kuin ketä siellä on ja tuleeko niiden kanssa toimeen, kun pitää 2 kertaa viikossa olla täällä niitä näkemässä. Mutta lopulta siinä meni kaikki oikein ja sieltä ja ystäviä ja ihmisiä elämään. Sovittiin, että aloitan pian alkavan kurssin kokeillen ja omien voimavarojen puitteissa. Minun mielestä on oikein mukava. Oli hyvä porukka ja hyvät ohjaajat. Ja paljon uusia asioita tuli tehtyä. Pitkän sairausloman ja kuntoutuksen aikana kokemukset erilaisista tukitoiminnoista terapiaa lukuun ottamatta ovat aina lähteneet liikkeelle jokseenkin paineistetun oloisina. Tavoitteena olla täysipäiväinen työntekijä, vaikka sillä hetkellä se ei ole tuntunut realistiselta. Usein semmoisesta on seurannut epäonnistumisen kokemus, joka painaa maahan vain entistä enemmän. Oli ollut vähän hankalia hetkiä, niin sitten jotenkin ajattelin, että menen tähän johonkin ryhmään ja okei, siellä on ehkä muillakin sitten ollut hankalia hetkiä, mutta sitten huomasi kuitenkin semmoisen, että okei, niin kuin kaikilla on oikeasti välillä niitä hankalia hetkiä ja niin kuin, että se on niin asioiden kanssa yksin. Joskus voi tulla olo, että oma hyvinvointi jää toissijaiseksi ja minulla on ihmisarvoa vain, jos täytän tietyt kriteerit ennalta määrätyssä ajassa. Toiveista todeksi kurssilla heti alun keskusteluissa ja esittelyissä painotettiin sitä, että keskiössä on kurssilaisen oma hyvinvointi ja jokaisella on oma tahti ja polku, jonka suunnan hallinta on kurssilaisella itsellään. Mä ajattelen vaan osallisuuden sille, että se henkilö, joka vaikka osallistuu johonkin vaikka poveria ryhmään, että siellä sitten oikeasti pääsee niin kuin päättämään asioista. Vaikka se Poverian projektipäivä, että ja ylipäätään se projektivalmistelu, että siinä on niin kuin saanut olla osallisena sitä ryhmää ja valmistella sitä ja sitten pitää sen päivän, kun se päivä sitten koitti. Kuunnellaan sitä osallistujan mielipidettä. Pelottavat työ- ja opiskeluaiheet käytiin läpi hyvässä hengessä ja ilman ahdistusta. Olit sitten työtön, sairauslomalla tai mikä tahansa sen hetkinen elämäntilanne olikin, tuli minulle kokemus siitä, että olin arvokas juuri niin ja että ohjaajat välittivät aidosti meidän hyvinvoinnista. Kun negatiiviset mielipyhtyvät jäivät minimiin, vapautui paljon enemmän energiaa elämään, jolloin myös jaksoi kiinnostua asioista. Silloin ei myöskään jäänyt niin paljon tilaa peloille ja ahdistukselle, mikä välillä tuntuikin erikoiselle aivolomalle. Oikeastaan
juuri se, että saa olla mukana päättämässä ja vaikuttamassa siihen sisältöön, mitä on ja mitä käydään läpi. Koen, että eniten minulle oli hyötyä, kun sain nähdä ja kokea kodin ulkopuolista turvallista, rentoa ja mukavaa toimintaa. Hei, tässä on tämä kaikki muu porukka, kaikki vähän niin kuin kannustaa ja tsemppaa toisiaan, niin se on oikeasti tosi iso apu. Hyvä ryhmähenki, yhdessä tekeminen ja sosiaalisuus saaden olla oma itsensä toi viikkoon positiivista energiaa. Siinä 5 kuukauden aikana niin kuin osaksi sitä yhteisöä, mikä siinä niin kuin ryhmässä vallitsee. Saimme jokainen monesti positiivista palautetta. Kannustava ilmapiiri lisäsi itsevarmuutta ja oma sisäinen arvostus sekä armollisuus itseään kohtaan lisääntyi. Kai sitä nyt toisinaan. Kaipaa vähän tämmöistä jonkinlaista seurapiiriä. Meitä ja meidän ajatuksiamme kuunneltiin ja huolista keskusteltiin. Ajan myötä tulevaisuuden pelko alkoi hälvenemään. Ja sillä, että niistä niin kuin olisi tietoa ja ihmis löytäisi näihin paikkoihin. Tällä hetkellä tuntuu, että elämäni ohjakset on nyt omissa käsissäni. Nyt jatkan hyvillä mielin. Aloitin syksyllä Avainsäätiössä uudessa Digittano-hankkeessa sekä kokeilen myös vertaisohjaajan toimia avoimessa toiveesta todeksi ryhmässä. No, Digittano tuli niitä sitten niistä harrasteryhmistä ja olisi joku, mikäli olisi joku valokuvaukseen liittyvä, niin sieltä hän herätti ajatuksia hieman. Oma polkua tehdessä nousi esiin mielenkiinnon kohteeni media-ala ja sosionomin työ, niin näin saan hiukan kokemusta niistä, mikä helpottaisi esim. Opiskeluihin hakeutumista. Harrastukset jatkuu edelleen ja mieli on pysynyt plussan puolella. No eräällä nämä voi olla hyvinkin tärkeitä. Se riippuu tietenkin henkien henkilöstä itsestään. No, kuunnelkaa nuori. Kiitoksia kaikille upeille nuorille, jotka osallistuitte tuohon videoon. Tuo oli erittäin voimakas kokemus katsoa tuota ja kuulla heidän näkemyksiä ja kokemuksia näiden teemojen ympärillä. Mulle tuli hyvin voimakkaita puheenvuoroja kuin tämäkin, että on erikoinen aivoloma, että kun pääsee tämmöiseen toimintaan mukaan ja ne negatiiviset ja osattomuuden tunteet ei ole koko ajan ne, jotka vallitsee siinä pääkopassa. Kyllä, kyllähän se näin on, että jos me kotona yksin ollaan, niin aika paljon me ruvetaan murehtimaan juuri niitä asioita ja pyörittelemään, ja ne kasvaa aika suureksi ne meidän ongelmat siellä kotona, ja sitten pääsee vähän lomalle niistä jutuista, kun tulee tuommoiseen porukkaan mukaan, ja saa muuta ajateltavaa. Joo, siinä videossa osalliset hienosti sanottiin niitä, ei ainoastaan niitä tuntemuksia, mitä se osattomuus eristäytyneissä muista yhteisöistä on, mutta myös sitä, että mitä kaikki on saanut tämän säätiön toiminnan kautta ja miten se on vienyt eteenpäin. Että on tullut sitten vertaisohjaajaksi ja sitä kautta sitä omaa kokemusta jalostanut niin kuin eteenpäin hyvään. Joo, meidän vertaisohjaajat on tosi tärkeitä tavallaan, että he on niitä, jotka on itse kokenut esimerkiksi sen poveria-kurssin aloittamisen ja muistaa varsin hyvin ne ajatukset ja pelot, mitä siinä kurssin alussa on ollut, ja tavallaan he voi kertoa sen kokemuksen, että okei, tästä selviää hengistä, tästä pärjää, tästä voi tulla hyvä juttu. Ja he osaa tavallaan olla siellä madaltamassa niitä kynnyksiä meidän uusille nuorille, niin he on meille tosi arvokkaita. Ja tuli mieleen tässä, että kun on hienoja puheenvuoroja kuultu tämän päivän webinaarissa, niin tässä nuoret nyt sanotte niitä teemoja konkretian tasolla, mistä ollaan paljon keskusteltu tänään. Joo, kyllä. Kyllä he jotenkin aina tuo sen esille, että he toivovat, että heitä oikeasti aidosti kuunneltaisiin. Ja he kokee usein, että he ei tule kuulluksi eri paikoissa. Mutta tärkeää on tavallaan myös, kun heiltä kysyy asioita, niin miettiä, että miten se asia kysytään. Nimittäin mä kysyin yhden meidän kurssin aamuna että nuorilta, että no mitä te mietitte tuosta osallisuudesta, kun mä oon myös tämmöiseen webinaariin. Ja eka vastaus on silleen, että et sä voi kysyä aamulla tuommoista kysymystä, että en mä tiedä, mitä se tarkoittaa. Mm-hmm. Eli tavallaan me puhutaan hirveän vaikeasti joskus näistä asioista, niin se on hirveän tärkeää, että jos me halutaan aitoja mielipiteiltä, niin sitten pitää miettiä, että miten ja missä ja millä keinoin me niitä asioita heidän kanssaan sitten puhutaan ja käsitellään. Aivan miten Tuula Karol toi esiin, että kun vaikka tehdään kyselyäkin, niin se voi... Se on hirveän haasteellisia. Joo, ne on nimenomaan kauhean tylsiä ja pitkiä ja sitten niitä helposti tulee tehtyä silleen vähän vasemmalla kädellä. Niin kuin itse kukin varmaan tunnistaa, että niin ei ole helppo vastata kyselyyn. Niin on, ja niin kuin sanoit, että se ihan se kielen käyttökin ja se termistö, niin se on tosi tärkeä sitten tehdä se taustatutkimus, että miten lähdetään lähestymään eri ihmisryhmiä ja yksilöitä. Tässä videossa me kyllä kuultiin, että miten hienoja asioita ja niin kuin lauseita he kyllä tuottaa, kun vaan pysäytetään kuuntelemaan sitä heidän mielipidettään. Niin.
Kyllä. Hyvä, sieltä on tullut osallistujilta pari hyvää kysymystä. Mitä muiden kannattaisi oppia teidän upeasta toiminnastanne? Markku, ennen puhutaan kehun vastaanottamisesta, joo, niin kokeillaan nyt sitä sitten. No niin, kyllä. Joo, mitä kannattaisi oppia? Mitäköhän nuo nuoret tuossa kertovat? Luulen, että ne on ne asiat, mitä tästä kannattaa niin kuin oppia. Että he toivovat, että heitä kuunnellaan, he pääsevät vaikuttamaan toiminnan sisällöihin ja että heitä kohdataan tasavertaisena. Ja musta tuntuu, että meillä tavallaan se tapa olla ohjaajana noissa toiminnoissa on se, että me ollaan ihan samanlaisia tasavertaisia tyyppejä meidän nuorten kanssa ja meillä on omat heikkoutemme ja me jännitetään tilanteita ihan samalla tavalla. Hirveä päivä ollut tänään, kun on pitänyt tulla tämmöiseen webinaariin esiintymään ja mulle taas hirveän hyvä kokemus kertoa nuorille, että hei, mä selvisin tästäkin hengistä, vaikka oli ihan hirveetä. Kyllä, ja tuossa yksi videossa esiintyneestä sanoi, että on tullut sellainen tunne monesti, että hänen ihmisarvo ei täytä tiettyjä kriteereitä, että hän ei ole tavallaan olemassa, niin sitten taas avainsäätiön toiminnassa se lähti näistä niin kuin, siitä yhteisön kuulumisesta ja sitten arkisista puuhista yhdessä, niin tavallaan kun mietin tätä kysymystä, että miten muiden kannattaisi oppia tästä toiminnasta, niin tuossa on niin kuin sitä konkretiaa, kun puhuttu tänäänkin, että miten päästään sanoista tekoihin, niin itselle ainakin tämä video aukesi siinä, että tässä on nyt sanoista tekoihin menty hyvin pitkälle. Joo, kyllä, näin juuri. Hyvä. Miten toimintaan pääsee mukaan? Meille pääsee mukaan ottamalla meihin ohjaajiin yhteyttä vaikka. Usein meidän nuoret ohjautuu meille jonkun tahon kautta, että heillä on joku lähityöntekijä, joka nuorelle meistä vinkkaa ja sitten he tulee yhdessä käymään ja tutustumaan meihin. Mutta me ollaan matalan kynnyksen toimintaa silleen, että ei tarvitse olla lähetteitä, että riittää se, että nuorella on halu osallistua toimintaan ja hän kokee, että hän jotenkin hyötyy meidän toiminnasta. Se riittää. Mä mietin tähän lopuksi vielä, kun puhuit tuossa esityksen alussa ennen video tästä koulukiusaamisesta ja tämmöisistä hyvin traumaattisista kokemuksista, joka on voinut tapahtua ja nuoresta pitää ihan lapsena varhaisvuosina, niin tätä tavallaan tietyllä tapaa tätä osallisuuden tai osattomuuden sitä niin kuin evoluutiota, sitä historiaa, niin tavallaan, että on päästy näin pitkälle esimerkiksi nuorten kanssa tai yksilöiden kanssa, että on se kommunikointi, että ymmärretään se nuori on pystynyt, se ihminen on pystynyt kertoa hänen tarinansa ja sitä kautta jakaa ja sitä kautta te pystytte tietää, että miten tässä otetaan mukaan osallisuuteen, niin tämä ehkä osoittaa myös sen, että tässä työssä se systemaattisuus, se pitkäjänteisyys, se on vaikeaa, mutta se on sitäkin tärkeämpää. Joo, ja kyllä niin kuin mekin olemme vain 5 kuukauden kurssi, mikä tuntuu välillä aika lyhkäseltä ajalta, koska ne taustat on aika vaikeita ja tarvitaan aikaa ja rauhaa siihen, että saa sitä hyvää kokemusta ja kasvaa se luottamus niihin ihmisiin, koska meillä on niitä, jotka tulee, että mä vihaan ihmisiä. Ja se on aika vahva lause, niin siihen se 5 kuukauttakin on aika lyhyt niin kuin lähteä niin kuin purkamaan sitä, että tässä porukassa voi olla ihan hyviäkin tyyppejä. Että toivoisin, että tavallaan he pääsisivät sellaisiin palveluihin, mitkä olisivat vähän niin kuin pitkäkestoisempia. Että tämmöinen pätkäasia on myös sellainen hirveän iso haaste, että just kun on johonkin vähän kiintynyt, niin pitää miettiä seuraavaa paikkaa. Ja se on hirveän rankkaa lähteä taas uuteen. Pitää olla hirveän rohkea ja luottaa siihen, että meneekö tämä taas yhtä hyvin kuin tuo edellinen. Joo, ja siksi tämmöisiin verkostojen, pitkäjänteisten verkostojen muodostaminen on sitäkin tärkeämpää. Joo. Hienoa. Kiitos Virpi Hämäläinen oikein paljon ja paljon terveisiä sinne avainsäätiöön ja tsemppiä tärkeän työhön, jota teette. Kiitos. Kiitoksia. Hyvä. Vielä on yksi puheenvuoro ennen kuin tämä webinaari alkaa olemaan paketissa. Nyt olisi kiva kuulla seuraavaksi, että miten osallisuus on huomioitu Päijät-Hämeen hyvinvointialueen hyvinvointisuunnitelmassa. Siitä meille tulee kertomaan hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen lautakunnan puheenjohtaja Pentti Lampi. Oikein paljon tervetuloa. Kiitoksia. Oikein kiva, että pääsit mukaan ja pikemmittä puhetta olla vaan teidän. Kiitos. Niin, tänään on saatu taas runsaasti lisää tietoa siitä, että osallisuutta edistämällä ja vahvistamalla voidaan vaikuttaa ihmisten terveyteen ja hyvinvointiin. Osallisuutta vahvistavia tekijöitähän ovat muun muassa kuulluksi tuleminen, yksilöllisten toimintavalmiuksien parantaminen, palvelujen saatavuus ja kohtuullinen hinta, hyvä tiedottaminen, työssäkäynti ja riittävät tulot. Tältä pohjalta luonnollista onkin, että osallisuuden tarkastelu on vahvasti mukana hyvinvointisuunnitelmassa. Päijät-Hämeen väestön hyvinvoinnin tilannekuva ja lähtökohdat on koostettu hyvinvointikertomukseen, jonka laajaan tietopohjaan perustuu kunnissa, hyvinvointiyhtymässä ja hyvinvointialueella hyväksytty hyvinvointisuunnitelma. Osallisuus sisältyy tärkeänä näkökulmana tähän suunnitelmaan.
Hyvinvointikertomuksen koostaminen on sinällään sisältänyt myös asukkaiden osallistamista eri vaiheissa muun muassa kyselyjen kautta. Osallisuuteen käytännössä vaikuttaviin asioihin, niin myönteisiin kuin kielteisiin ja niiden merkitykseen, pääsee tutustumaan parhaiten tarkastelemalla hyvinvointikertomuksen tietopohjaa ja hyvinvointisuunnitelmaa yhdessä siihen valittujen niin sanottujen HYTE-kärkien yhteydessä. Tarkastelenkin tässä puheenvuorossani osallisuutta hyvinvointisuunnitelmassa tiiviisti juuri tällä tavoin, siis rinnakkain kertomusta ja tehtyä hyvinvointisuunnitelmaa. Hyvinvoinnin, terveyden ja turvallisuuden edistämisen tavoitteet ja painopisteet siis rakentuvat hyvinvointisuunnitelmassa Päijät-Hämeessä laajassa yhteistyössä hyväksyttyjen HYTE-kärkien kautta ja niille asetettujen tavoitteiden mukaisesti. Näiden kärkien kautta haetaan vaikutuksia keskeisiin hyvinvoinnin haasteisiin. Hyvinvointisuunnitelman toimeenpanon kautta pyritään sitten paikallisten olosuhteiden pohjalta vähentämään eriarvoisuutta, lisäämään osallisuutta, vahvistamaan työ- ja toimintakykyä sekä lisäämään terveellisiä elintapoja ja turvallisuutta. Sen lisäksi tietysti toteutetaan valtakunnallisia tavoitteita. Mitattavien tavoitteiden pohjalta voi perustellusti sanoa, että hyvinvointisuunnitelman ja siinä asetettujen HYTE-kärkien tavoitteiden saavuttaminen edellyttää laajaa, tiivistä poikkihallinnollista yhteistyötä yli yhdyspintojen. Mainitut HYTE-kärjet ovat keskeisiä yhdistäessään Päijät-Hämeen suunnitelmia. Näitä kärkiä on 4. Osallisuus ja yhteisöllisyys, arjen turvallisuus, mielen hyvinvointi sekä päihteettömyys ja terveelliset elintavat. Tarkastelen jatkossa osallisuutta hyvinvointisuunnitelmassa tiivistetysti erityisesti osallisuus- ja yhteisöllisyyskärjen tavoitteiden kautta, ottaen kuitenkin huomioon muiden kärkien osalta niille asetetut tavoitteet, joihin osallisuus tai osattomuus heijastuu. Tämän osallisuus- ja yhteisöllisyyskärjen ensimmäisenä tavoitteena on, että asukkaiden kokemus osallisuudesta ja vaikuttamisesta vahvistuu edellisiin vuosiin verrattuna. Tällöin hyvinvointikertomuksen tiedot ohjaavat kiinnittämään huomiota osallisuuden vahvistamiseksi hyvinvointialueella moniin konkreettisiin asioihin, joista tässä muutama poiminta. Yksinäisyys ei sinällään näytä olevan merkittävä ongelma koko maan tasoon verrattuna, mutta sen haitalliset hyvinvointivaikutukset, muun muassa sosiaalisten suhteiden puuttuminen ja vähäisyys, pitää ottaa huomioon. Osittain tähän liittyen keskeinen tieto myös on, että osallisuuden edellytyksiä parantavia kohtaamispaikkoja on lapsiperheille kaikissa kunnissa, mutta ikääntyneille vähemmän. Tärkeä kertomuksesta löytyvä taustatieto on myös se, että runsas yhdistystoiminta lisää alueellamme osallistumisen mahdollisuuksia, samoin kirjastojen hyvä saavutettavuus. Esteettömyyden tiedetään olevan tärkeä yhdenvertaisen osallisuuden toteutumisen kannalta. Hyvinvointikertomuksen sisältö kattaa tietoja myös siitä. Kaavoituksen kautta vaikutetaan rakennettuun ympäristöön ja sitä kautta muun muassa palveluiden saavutettavuuteen. Tiedon saavutettavuutta ja saatavuutta parantaa digitalisaatio, mutta siihen voi liittyä myös uhka, että osa väestöstä voi sen myötä syrjäytyäkin, jopa palveluista. Onhan niin, että kaikilla ei ole kykyä, taitoa tai mahdollisuuksia käyttää digitaalisia vaihtoehtoja. Tukitoimia siis tarvitaan erityisesti ikääntyneen väestön osalta.
Turvallisuuden kokeminen vaikuttaa myös elämän laatuun ja turvattomuuden tunne voi rajoittaa toimintaa ja siten osallisuuden mahdollisuuksia. Siten siihen tulee kiinnittää huomiota, vaikka hyvinvointikertomuksen tietojen pohjalta turvallisuus on meillä parempi kuin maassa keskimäärin, Lahtea lukuun ottamatta. Lähisuhteiden turvallisuuttakaan ei pidä unohtaa. Tuon mainitun osallisuus- ja yhteisöllisyyskärjen toinen tärkeä tavoite on, että syrjäytymisriskissä olevien määrä on maan keskitasoa pienempi. Tällöin hyvinvointiraportin tiedot johtavat huomion kiinnittämiseen moniin kielteisesti vaikuttaviin asioihin, joista tässä muutama poiminta. Huomiota pitää kiinnittää koulutuksen ulkopuolelle jääneiden nuorten tilanteeseen ja panostukseen soveltuviin tukitoimiin sekä syrjäytymisriskissä olevien nuorten aikuisten tilanteeseen. Tehostusta tarvitaan myös toimiin, joilla parannetaan nuorten työllisyyttä, mutta yleisemminkin työllisyyttä ja näiden toimien kautta toimeentulon edellytyksiä. Indikaattoritietoina näiden asioiden osalta ovat muun muassa pienituloisuusaste ja toimeentulotukea saaneiden määrä. Edelleen tämän mainitun HYTE-kärjen toisen tavoitteen näkökulmasta kertomukset antamat tiedot ohjaavat oikea-aikaisen tuen ja myös ennaltaehkäisevän ohjauksen sekä elintapaneuvonnan tarjoamista heille, joille toimintakyvyn tai selviytymisen heikkeneminen sitä edellyttää. Tarvitaan myös mielenterveys- ja päihdepalveluiden tehostamista sekä yleisemmin yhdenvertaisen palvelutoiminnan ja tuen toteuttamista hyvinvointialueella turvaamaan ikääntymisen, sairauksiin ja erilaisiin vammoihin liittyvää syrjäytymisen riskiä. Osallisuuden vahvistaminen on siis tärkeä osa hyvinvointisuunnitelmassa esiin nostettuja hyvinvointia edistäviä tekijöitä. Hyvinvointisuunnitelman toteuttaminen ohjaa osallisuustyön toteuttamista tiiviissä yhteistyössä hyvinvointialueen, kuntien, Päijät-Hämeen liiton ja kolmannen sektorin kanssa. Työn tulee olla systemaattista läpi koko yhteistyöverkoston. Vaikuttamistoimielimet ovat tärkeitä kumppaneita ja työhön tulee osallistaa asiakasraadit ja kumppanuuspöydät. Hyvinvointisuunnitelman toimeenpano valittujen HYTE-kärkien kautta on itsessään vahvasti osallistava ja tavoitteellinen. Sitä toteutetaan ja seurataan vaikuttavilla ja näyttöön perustuvilla menetelmillä. Meillä kaikilla on jatkossa mahdollisuus ja tilaisuus olla mukana tässä mielekkäässä hyvinvointityössä. Kiitoksia. Kiitoksia, Pentti, oikein paljon ja tärkeitä pointteja, mutta saanko vielä tähän lopuksi vähän kysästä, kun on ollut mielenkiintoinen webinaari, joka päättää tämän HYTE-webinaarien sarjan, niin mitkä on ne pääajatukset, jotka sinulle jäi tästä päivästä mieleen? Erityisen vaikuttunut olen ollut siitä, että tässä on menty niin syvälle ikään kuin siellä tunnepuolella myöskin tähän osallisuuteen. Ja tämä minun puheenvuoroni oli oikeastaan aika tämmöinen vastakkainen sen suhteen, mutta kun puhutaan hyvinvointisuunnitelmasta, niin silloin mennään väkisinkin tämmöiseen väestötasoiseen tarkasteluun. Mutta olen ollut hyvin vaikuttunut kaikista näistä puheenvuoroista, mitä tässä on ollut. Ja olen saanut itselleni paljon semmoista lisää, mitä en ole tullut pohtineeksikaan. Juuri siltä puolelta, että tämä on paljon muutakin kuin tämmöinen hyvin, hyvin jäykkä malli ajatella sitä osallisuutta, vaan se on tämmöinen hyvin sisällinenkin asia. Paljon ihmisten kohtaamista, mistä tästäkin päivästä on ollut kysymys ja vuoropuhelu ja kuuntelu ennen kaikkea. Kyllä. Se ihmisen kohtaaminen on tässä asiassa tärkeä, se on kaikessa toiminnassa, se on palvelutoiminnassa ja se on myöskin
ihan hallinnollisessakin toiminnassa, päätösten teossa ja valmistelussa tavattoman tärkeää. Se kyky, että pystyy kohtaamaan ihmisen aidosti ja ikään kuin asettumaan myös toisen asemaan. Ja täällä on ollut hyviä puheenvuoroja, jotka ohjaavat juuri ajattelemaan siihen suuntaan. Olen oikein onnellinen, että olen saanut olla mukana tässä työssä. Kiitos. Ja kiitos tämän päivän vierailusta. Kiitoksia. Hienoa. Näin se aika rientää ja tämän vuoden 4. HYTE-webinaari on tässä ja tähän päättyy tämä sarja tällä erää. Kiitos kaikille tästä päivästä hienoista kysymyksistä, kommenteista. Saatiin aika hyvää keskusteluaikaa ja toivottavasti tässä on tullut kaikille hyviä ideoita, uusia ideoita ja työkaluja sitten työhön tästä eteenpäin. Nyt meiltä kaikilta täältä oikein paljon kiitoksia ja tämän lähetyksen tietenkin voi katsoa tallenteena Päijät-Soten YouTube-kanavalta. Se tulee sinne hyvin pian ja me tietenkin palataan toivottavasti pian näissä merkeissä. Nyt ei muuta kuin oikein hyvää viikon ja loppuvuoden jatkoa. Moi moi!